No niin, tervetuloa kaikki tähän meidän Aallon kauppakorkeakoulun Better Business, Better Society-seminaariin, joka on tällä kertaa ensimmäinen tämän syyskauden puolella. Toivottavasti kaikilla on ollut rentouttava ja hyvä kesä ja ollaan päästy takaisin työn touhuun. Niin kuin meillä on ollut tapana, minä sanon muutamia kauppakorkeakoulun kuulumisia ennen kuin päästetään sitten illan tämänkertaiset tähdet vauhtiin. Ensinnäkin olette saattanut huomata, jotka olette täällä paikalla, niin tässä tänne tullessannekin, että elämä on todellakin palannut meidän kampukselle. On erittäin iso ero sillä, mitä ollaan tässä viimeisen parin vuoden aikana todistettu. Me viime viikolla käytiin läpi orientaatio, nyt on sitten mursujaisten vuoro. Orientaatiossa sain minäkin ilon ja kunnian puhua noin 1000 opiskelijalle, jotka aloittivat opintonsa. Meillä KY-väki kertoi mulle etukäteen, että on noin 1000 opiskelijaa tulossa orientaatioon ja vähän ihmeteltiin, että miten niitä voi niin monta olla. Tuleeko meille tosiaankin 1000 opiskelijaa? Sitten tehtiin matematiikkaa sen verran, että meillä aloitti tosiaankin pikkusta vaille 600 kandidaattiopiskelijaa, joista noin 80 Mikkelin ohjelmassa. Loput sitten täällä Otaniemessä jakautuneena perinteiseen suomenkieliseen kandiohjelmaan ja englanninkieliseen taloustieteen ohjelmaan. Sen lisäksi meillä aloitti suoraan maisteritasolle hakeneita opiskelijoita noin 250 ja siihen kun lisätään 30 tohtoriopiskelijaa ja noin 150 vaihto-opiskelijaa, jotka tulee ympäri maailmaa, niin siitä tulee se 1000. Ja tietenkin minä aloitin dekaanina tammikuun alussa 2020 ja mä en ole vielä saanut tällaista orientaatiota kokea ollenkaan, eli tämä oli kyllä erittäin tervetullut kokemus meikäläisellekin. Sen verran voin kertoa, mitä on kesän aikana koululla tapahtunut. Me saatiin hyviä uutisia ensinnäkin akkreditointin mielessä. Tästä on ollut usein puhetta. Meillä on kaikki 3 maailman johtavaa kauppakorkeiden akkreditointia ja niistä AACSB, amerikkalainen akkreditointi, me käytiin läpi viime tammi-helmikuussa. Nyt sitten kesäkuun alussa oli AMBAn vuoro. AMBA on akkreditoija, joka akkreditoi jatkokoulutusohjelmia, MBA-ohjelmia, ja sieltä saatiin positiivista valoa kesäkuun alussa, eli sieltä saatiin 5 vuoden uudelleen akkreditointi meidän ja EE:n pyörittämille MBA-ohjelmille. Ja sitten 3. näistä 3 on vuorossa ensi keväänä. Meitä koko ajan arvioidaan ja hyvä niin, meillä pysyy laatu hyvänä sitä kautta. Toinen instanssi, joka meitä arvioi, on erilaiset rankkaukset ja niitä tulee suurin piirtein kuukauden välein jostain päin maailmaa. Kesällä saatiin tämänvuotinen Shanghai Ranking, joka meillä oli Business Administration alueella 24 maailmassa ja se on ihan huippusaavutus. Se kertoo siitä erittäin korkeatasoisesta tutkimuksesta, mitä tässä rakennuksessa tehdään. Tämä muistaa, että maailmassa on noin 16 000 kauppakorkeakoulua ja jos katsotaan tuota rankkausta, koskaan ei tiedetä tarkalleen mitä siellä mitataan, jos se paljastaisivat, niin silloin sillä ei olisi enää informaatioarvoa, mutta siellä meidän heti alapuolella on sellaisia kouluja kuin vaikkapa Duke University, Stanford ja niin poispäin, ja se, että me ollaan suomalaisena ja suomalaisilla resursseilla samalla kartalla tuollaisten nimien kanssa, niin on tosi huikea saavutus, että tosiaankin ylpeä saa olla meidän koulun tutkijoista ja heidän työstään. Pieni infopointti tässä. Meillä on tosiaankin kaikenlaista uutta ja mielenkiintoista käynnissä täällä kampuksella. Tänä lauantaina meillä on Aalto Family Day kampuksella. Se on suunnattu henkilökunnalle ja myöskin alumneille. Painopisteenä lapsiperheet. Kampuksella on paljon erilaisia tapahtumia, joilla pystyy mukavalla tavalla tutustumaan Aallon toimintaan. Eli jos teillä on kohderyhmään osuvia tuttavia, niin tänne vaan. Meillä on täälläkin rakennuksessa rastirata, jolla päästään sitten kauppatieteen ytimeen mukavalla tavalla. Viimeiseksi meillä on ollut näitä
rahoitus- tai varainkeruuohjelmia tässä päällekkäin käynnissä. Nyt lupaan, että ohjelmat ja minun niistä muistuttelu loppuu hetkeksi aikaa, mutta haluan esittää lämpimän kiitoksen kaikille näihin ohjelmiin osallistuneille. Me ylitettiin tavoitteemme sekä tuossa Kauppi 110-ohjelmassa että myöskin tässä Sitran vastinrahakampanjassa, ja tosiaankin tärkeää tukea saadaan laajalta joukolta. Lämmin kiitos siitä. Mutta nyt on parasta minun lopettaa ja päästää Matti Rossi, meidän tieto- ja palvelujohtaja johtamisen laitokselta, professori ääneen, ja Matti tulee pyörittämään tänne illan ohjelmaa ja paneelia. Ja tervetuloa, Matti. Kiitoksia. Eli tervetuloa myös tieto- ja palvelujohtamislaitoksen puolelta. Meillä pitäisi olla hyvin mielenkiintoista keskustelua ja toivottavasti sillä tasolla, että se on sopiva tähän aika haastava aihe, että tästä voi mennä joko hyvin syvälle tai hyvin korkealle, ja me pyritään nyt balansoimaan tätä. Ja meillä on 3 puheenvuoroa tässä ja sen jälkeen keskustelu. Miettikää, mitä haluatte tietää AI:sta. Minä voin keksiä kysymyksiä, jos teille ei ole, mutta toivotaan, että teiltä tulee. Meillä on tosiaan, aloitetaan tuossa noin 20 minuutin esitykset. Ensin Peter Sarlin ja sitten Henri Tirri ja sitten Niina Mallatilta lyhyt kommenttipuheenvuoro. Eli Peter Sarlin on meidän uusin itse asiassa työelämäprofessori meidän tieto- ja palvelutalouden laitoksella ja toiminut viime keväästä lähtien. Nyt ensimmäisiä tämmöisiä julkisia tilaisuuksia, kun sattuneesta syystä meillä ei ollut tosiaan paljonkaan näitä tilaisuuksia, joissa on ollut live-tilaisuuksia. Peter on väitellyt aikanaan Turusta sovelletusta koneoppimisesta, joka sopii todella hyvin tähän meidän aiheeseen. Ja sitten hän on Silo AI:n perustaja ja toimitusjohtaja. Ja Silo AI on yksi Pohjoismaiden suurimpia AI-tutkimuksen soveltajia, onko tämä oikea ilmaisu. Ja tämä kanssa tosi mielenkiintoinen, ja Peter puhuu varmaan lisää näistä, ja nyt en puhu pidempään, että päästään asiaan, eli tervetuloa Peter. No niin, kiitos. Ja koitetaan saada mikki päälle, kuuluu ilmeisesti. Kiitos Matti. Ilo olla täällä joitain tuttuja kasvoja, paljon uusia. Teen parhaani ymmärsin, että puhe pidetään suomeksi, kalvot valitettavasti englanniksi. Tosiaan, niin kuin Matti sanoi, niin on aikoinaan väitellyt koneoppimisesta ja toiminut professorina Hankenilla aikaisemmin ja nyt sitten työelämäprofessorin roolissa Aallossa. Ja tosiaan on yksi perustajista Silo AI-nimisessä yhtiössä, joka on perustettu loppuvuonna 2017 ja vuodesta 2019 on ollut toimitusjohtajana. Mä sanon pari sanaa meistä, koitan pitää sen lyhyenä ja koitan pitää myös muun lyhyenä, koska kalvoja on jonkun verran ja 20 minuuttia oli aikaa. Matti varmaan sitten hoputtelee, kun 20 minuuttia on mennyt. Silloin on tosiaan yksi Pohjoismaiden suurimmista, myös tänä päivänä jo yksin Euroopan suurimmista. Meitä on, itse asiassa tuossa on väärä luku, meitä on 250 henkeä tällä hetkellä. Yli puolet on väitelleitä tohtoreita tekoälyyn liittyvistä teknologioista, 5-10 vuotta tekoälyteknologioiden soveltamisesta kokemusta. Ja tosiaan toimitaan kansainvälisesti, mutta suurin osa ihmisistä on Pohjoismaissa, Suomessa, Ruotsissa ja Tanskassa. Autetaan siis yrityksiä onnistumaan heidän tekoälymatkallaan ja silloin se tarkoittaa monenlaista ja annan tässä pari esimerkkiä, jotta päästään vähän niin kuin tämän teeman osalta käyntiin ja sen jälkeen ajattelin hypätä vähän syvemmälle pariin teesiin tekoälystä ja yrittää avata niitä vähemmän teknisellä tavalla, eli ei hypätä niin syvälle teknologiaan.
ollaan tosiaan, niin kuin sanoin, 2017 loppuvuodesta perustettu yhtiö, eli suhteellisen nuori, noin 4,5 vuotta operatiivisesti aktiivisia ja kasvettu suhteellisen nopeasti, nöyrin pienin askelein, alussa hyvinkin pieniä ja nyt sitten viime vuosina vähän suurempia. Vähän yli tuplauduttu vuositasolla ja samaan aikaan kuitenkin keskitytty siihen, että luodaan arvoa asiakkaille ja varmistetaan, että se mitä tekoälyllä tehdään, niin se myös luo arvoa ja sitä kautta tehty kannattavaa kasvua. Eli ollaan siinä määrin vähän erilainen tekoälyyhtiö suhteessa muihin, että ei olla ulkopuolisesti rahoitettu yhtiö. No, lyhykäisyydessään, mitä se tekoäly meille on, niin käytännössä me ollaan tuotekehityksen kumppani, eli autetaan yhtiöitä kehittämään älykkäitä tuotteita. Ja tässä lyhykäisyydessään näkyy vähän sitä, mitä me tehdään. Tämä nyt ei ole koko tavallaan se laaja kirjo tekoälysovelluksia, mitä voisi tehdä, mutta enemmän ehkä yhteenveto vaan siitä, mitä me tehdään. Eli suurin osa meidän tekemisestä on tuolla älykkäiden ajoneuvojen puolella, tehdään suurien autovalmistajien kanssa, meriteollisuuden puolella ja erityyppisten muiden liikkuvien koneiden osalta älykkyyttä. Samoin teollisuuteen, laadunvalvontaa, esimerkiksi ennakoivaa huoltoa, prosessiennusteita ja niin poispäin. Älylaitepuolella tehdään suurille älylaitevalmistajille ihan hakukoneista, vaikka älykkäisiin mobiilipuhelinkameroihin, joka siis tarkoittaa tänä päivänä, että jokaisen taskussa istuu puhelin, jossa on kamera, jossa myös on tekoälyä ja sitten laaja kirjo kaikenlaista muuta. Mutta tämä nyt lyhykäisyydessään siilosta ja siitä kontekstista, missä me toimitaan. Mä tuun konkretisoimaan tämän alustuksen näihin 4 teesiin ja pyrin olemaan suhteellisen lyhyt ja ytimekäs niiden osalta, mutta samaan aikaan antaa vähän syvyyttä myös siihen, että mitä tavallaan haetaan näillä 4 asialla takaa. Ja yritän sitten vetää yhteen, mitä se käytännössä tarkoittaa, ja joka myös liittyy pitkälti siihen, miten Siilo näkee tavallaan lisäarvon tekoälyn osalta ja millä varmistetaan, että ei eletä siinä tekoälyhypessä, vaan tehdään sellaisia asioita, jotka luo arvoa. Ja sanotaan osittain voi olla vähän provokatiivisia, ehkä hieman suolaa tarvitaan myös, mutta osittain kyllä kuitenkin näen, että tämä on se realiteetti, missä eletään, vaikkakin mediasta tai muualta pystyisi lukemaan kaikenlaista muuta, mitä tekoälyllä pystyy tekemään. Eli ensimmäinen teesi on, että tekoäly tänä päivänä on niin sanotusti kapeaa tekoälyä ja ainoastaan hyvinkin ennalta määriteltyihin spesifeihin ongelmiin. Ja mitä se tavallaan tai mistä me lähdetään siihen on se, että toki me uskotaan, että maailma muuttuu ja tekoäly on muuttamassa tätä maailmaa ja se tulee vaikuttamaan kaikkeen. Ja näin me pystytään lukemaan myös lehdistä ja tämä on sitä arkea, mitä me nähdään ja mistä me kuullaan, että jatkuvasti puhutaan. Mutta mitä se tavallaan muutos konkreettisesti tarkoittaa, mikä se tekoäly terminä silloin on, se ei ole tällaisia ex machina-tyyppisiä autonomisia robotteja, jotka ottaa haltuun tämän maailman, vaan se on kuitenkin jotain muuta. Määritelmiä on monia ja mä en lähde tavallaan sen enempää niin kuin jäämään tarttumaan näihin tekoälymääritelmiin. Yleensä itse sanon sen, tai yleensä itse näen niin kuin järkevänä määritelmänä, että se on niin kuin tapa tai kapabiliteetti, joka imitoi ihmisälykkyyttä. No silloinhan se voi tarkoittaa hyvinkin monta asiaa. Se voi tarkoittaa niitä ex machina-tyyppisiä robotteja, mutta hyvinkin spesifeihin tehtäviin liittyvää älykkyyttä, mitä sitten taas ihminen pystyy tekemään.
Ja jos me katsotaan niin kuin teknologian näkökulmasta, ja nämä tulee vähän nopeasti nyt, mutta annetaan kontekstia sille, niin kuin mitä tässä toivon mukaan tulee osana mun esitystä ja ehkä muissakin ja keskustelussa. Niin kun me puhutaan tekoälystä, niin puhutaan usein sitten osana sitä koneoppimisesta ja puhutaan usein syväoppimisesta, joka on ollut se deep learning, mistä on viime vuosina puhuttu paljon ja josta mediassakin on puhuttu paljon. Sitten osana sitä niin löytyy erityyppisiä luonnollista kielen prosessointia, koneen näköä ja joskus se on sitä modernia deep learningia ja joskus se on jotain paljon muuta. Määritelmänä se ei välttämättä rajaudu pelkästään siihen, mitä nyt teknologiaa on kehitetty viimeisen 10 vuoden aikana, vaan siellä on myös viimeisen 50 vuoden aikana kehitettyjä teknologioita, joita paljon käytetään. No, niin kuin sanoin, niin se tavallaan tekoäly, mikä meillä tänä päivänä on, niin se on tätä kapeata tekoälyä. Ja paljon puhutaan superälykkyydestä ja tämmöisestä niin kuin geneerisestä älykkyydestä, mikä on ihmistasolla tai yliinhimillistä. Sanotaan näin, että oma näkökanta on ollut, että se on niin kuin enemmän filosofinen keskustelu kuin mitään muuta ja sinänsä ihan järkevää keskustelua, mutta se ei ole tätä päivää. Eli sitä keskustelua on edelleen järkevä käydä, mutta jos me ajatellaan sitä teknologiaa, mitä me kehitetään ja sitä teknologiaa, mitä me edes tiedetään, miten sitä kehitettäisiin, niin sillä ei ole mitään tekemistä tämän kanssa. Ja täällä tavallaan sitten niin me puhutaan hyvin konkreettisista asioista ja yleensä se tarkoittaa niin kuin käytännössä sitä, että me osataan hyvin kapeata spesifiä ongelmaa ratkoa. On se sitten niin, että osataan kääntää yhdestä kielestä toiseen tai puhutaan yleensä one-to-one mappingista tai A-to-B-mappingista, eli puheesta sanoihin, kuvasta kategorioihin ja niin poispäin. Ja silloin se on ennalta määritetty spesifi tehtävä, jota opetetaan koneelle ja kone oppii tekemään sitä ja joskus paremmin kuin ihminen ja joskus sitten taas ei. Se luo arvoa kyllä, niin kuin se luo osana meidän puhelimia ja meidän autoja ja niin poispäin, mutta tavallaan sen enempää se ei tee ja sen enempää sitä ei myös välttämättä kannata pelätä. Riskejä siinä on kyllä ja siihen palataan. No, jos meillä on vaan kapeata tekoälyä, niin mihin teknologiaan tämä sitten perustuu yleensä tavallaan itse olen sanonut, että se teknologia, joka meillä tänä päivänä on niin sanotusti oppivia algoritmeja, jotka oppivat esimerkeistä. No se tarkoittaa ohjattua oppimista niin sanotusti ja se on vain pieni osa siitä niin kuin tavallaan teknologiakehityksestä, mitä yritämme tehdä, mutta samaan aikaan kun katsoo, miten iso osa siitä teknologiasta, joka on käytössä, oikeasti on jotain muuta, niin se on hyvin, hyvin pieni osa siitä. Ja mä koitan nyt päästä näissä määritelmissä siihen, ja toivon mukaan tämä antaa kontekstia taas seuraavalle keskustelulle. Eli koneoppiminen määritelmänä computers learn without being explicitly programmed, eli oppivia koneita, joita ei eksplisiittisesti ohjelmoida. Ja nyt taas päästään teknisiin määritelmiin, mutta jos ylätasolla jaetaan tämä koneoppiminen, joka on se teknologia, johon tekoäly perustuu 3 eri kategoriaan, niin meillä on ohjattu oppiminen, meillä on ohjaamaton oppiminen ja sitten meillä on tämmöinen niin sanottu vahvistusoppiminen. Ja kun ohjaamaton oppiminen tarkoittaa sitä, että koneelle ei tarvitse kertoa mitään sen enempää, se oppii itsestään. Vahvistusoppiminen tarkoittaa sitä, että kone tavallaan oppii siinä ympäristössä, missä se toimii niin sanotusti pelaamaan paremmin. Ja tämä on se, mistä olette lukenut Googlen DeepMindin algoritmeista, jotka oppii pelaa shakkia tai goota tai jotain muuta, niin nämä on niitä tekoälyjä.
Ja sitten taas tavallaan tämä ohjaamaton on sen tyyppistä tekoälyä, joka myös tavallaan niin kuin, ilman, että me opetettaisiin koneelle lähtisi tekemään asioita. No realiteetti on se, että suurin osa siitä teknologiasta, mikä on käytössä, on ohjattua oppimista. Eli me kerrotaan koneelle, että tässä on kissa ja tässä on koira, ja syötetään kuvat, josta kone sitten oppii. Että tässä kuvassa on kissa ja tässä kuvassa on koira. Ja sama koskee muita samantyyppisiä esimerkkejä, on se sitten kuvien kategorisointia tai jotain muuta luokittelutehtävää, vaikka tekstin luokittelua tai niin poispäin. Sitten taas ohjaamaton oppiminen harvoin tänä päivänä oikeasti tekee mitään erityisen älykästä itsestään. Eli niin me voitaisiin vaan kertoa koneelle, että ratko tämä ohjelma ja se ohjaamattomasti lähtisi ratkomaan sitä. Ja sitten taas vahvistusoppiminen on niin, että me voitaisiin laittaa, niin kuin Google DeepMind laittaa koneen pelaa shakkia, niin me voitaisiin laittaa kone ratkoa vaikka jotain ennakoivan huollon tehtävää jossain tehtaalla, niin sitäkään me harvoin nähdään tänä päivänä implementoituna teknologiana. No silloin se määritelmänä tarkoittaa, että silloin yleensä tarkoittaa sitä, että me voidaan lähinnä tehdä ohjattua oppimista, ja määritelmänä tarkoittaa, että se onkin tavallaan koneita, jotka oppivat esimerkeistä. Edelleen se luo lisäarvoa, mutta tavallaan niin kuin sitten taas meidän mielikuvitus on vähän niin kapeampi niin sanotusti sen osalta, mitä me voidaan oikeasti tehdä. Toki nyt sitten ei mennä syvälle, mutta vaikka tämä nyt niin kuin on ehkä vähän provokatiivisen kapea tämä mun ajattelu, niin sitten on paljon teknologioita, uusia teknologioita, jotka sitten taas edesauttaa tätä ohjattua oppimista. Eli tavallaan sitä mekin tehdään, ei mennä nyt näiden määritelmiin, mutta sinänsä tavallaan tämä ei ole näin yksinkertaista ja se ei ehkä rajoita sitä ajattelua pelkästään siihen, mutta lähtökohtaisesti ne ongelmat, mitä me ratkotaan, on näitä niin sanotusti kapeita, jossa vaan tehdään A to B mappingeja ja opetetaan koneille niillä meidän esimerkkeillä. Mä ehdotan itse asiassa, että hypätään tästä eteenpäin. Kolmanteen teesiin, closed loop data for model driven business, tarkoittaa käytännössä sitä, että se potentiaali, mikä tuolla ulkona on tällä hetkellä, niin se tulee siitä, että meillä on sekä niin sanotusti input- ja output-dataa, eli me pystytään keräämään dataa jostain järjestelmästä tai koneesta tai muusta käyttöliittymästä, ja meillä on myös syöte, joka kertoo, menikö hyvin vai huonosti, josta me jatkuvasti opitaan. Ja silloin me pystytään tavallaan lähteä tällaiseen niin kuin mallivetoiseen liiketoimintaan, jossa se tekoälyn arvonluonti tulee jatkuvasti kasvamaan. Ja jos me viitaten Marc Andreesin 2011 julkaisemaan artikkeliin, sun pitää Matti sanoa sit, kun on mennyt 15 minuuttia, niin varmistetaan, ettei mennä yli. Niin, viitaten Marc Andreesin julkaisemaan artikkelin 2011, Software is Eating Traditional Industries, niin tavallaan niin kuin, no silloinhan se tarkoitti sitä, että verkostoefektien ja alustatalouden ja niin poispäin kautta, niin sovellukset tulee syömään perinteisen teollisuuden ja silloin annettiin esimerkkejä, jotka nyt näyttää itsestään selviä, kun näitä logoja katsoo, mutta ei ehkä silloin välttämättä ollut. Mutta jos me nyt tavallaan ajatellaan sitä samaa, mitä he yritti silloin sanoa, tai hän yritti, mutta moni muu myös, kun me lisätään tekoäly tähän, niin se tulee kiihdyttää sitä vielä enemmän. Eli ne paikat, missä tällainen niin kuin verkosto- ja alustatalouden impakti oli suuri, missä jokainen käyttäjä luo enemmän arvoa, niin silloin jokainen käyttäjä ja jokainen käyttökerta tulee luomaan vielä enemmän arvoa. Ja se kiihdyttää sitä. Ja silloin se tarkoittaa, että nämä suuret tulee ottamaan suuremman ja vahvemman position siinä markkinassa. Ja silloin sun pitää viedä se tekoäly sinne, mutta sun pitää viedä se tekoäly sinne osaksi sun ydintuotetta. Ja sen ydintuotteen pitää olla rakennettu sellaisella tavalla, että se tekoäly voi luoda siellä arvoa. Ja sä saat jatkuvasti syötteitä siitä, jotta se paranee koko ajan.
Ja sillä kun palataan siihen määritelmään, että mitä se closed loop data silloin on, niin se tarkoittaa sitä, että meillä käytännössä on siellä koneoppimismalli, joka antaa jonkin tyyppistä outputtia ja kerää syötettä ja pystyy jatkuvasti saamaan feedbackia siihen. On se sitten Spotify musiikkisuosittelu tai Amazonin kirjasuosittelu tai Googlen haku tai joku muu tällainen Netflix-tyyppinen palvelu. Tai itseohjautuva auto tai joku muu. Ja näihin mä en tule syventyä, koska tämä veisi sen viimeisen 5 minuuttia, mutta kun mä sanoin, että niin ei meidän kannata pelätä sitä superälykkyyttä ja ex machina robottia, niin onhan täällä niin kuin paljon riskejä. Nämä on hyvin konkreettisia asioita ja nämä on mun mielestä niin kuin teknisiä haasteita, joihin on ratkaisu. Mutta ne pitää ratkoa, koska näissä on merkittäviä riskejä. Ja tässä nyt mulla on vain esimerkki selitettävyydestä. Eli vaikka esimerkkinä, jos on tekoäly, joka auttaa lääkäriä tekemään parempia päätöksiä, niin me pystytään selittämään, mitä se tekoäly siellä taustalla ajattelee. Ja sitä kautta auttaa sitä tavallaan transparentilla tavalla. Tai jos me luokitellaan kissoja ja koiria, kun tuossa aikaisemmin oli sellainen esimerkki, niin me pystytään myös selittämään, että mitkä pikselit tässä kuvassa sanoo, että tämä on kissa ja tämä on koira. Ja niin poispäin. Mutta on paljon muitakin tavallaan haasteita ja ratkaisuja niihin. No sitten me tullaan tähän viimeiseen, eli termejä on monia, mutta tässä nyt on tätä human in the loop-termiä käytetty. Usein se tarkoittaa sitä, että ihminen on kuitenkin keskiössä. Ihminen on mukana osana sitä prosessia, missä luodaan dataa, missä autetaan sitä mallia oppimaan, joka on siellä taustalla. Ja ihminen joutuu tekemään osan siitä työstä. Se tekoäly siellä auttaa ihmistä tekemään päätöksiä. Tätäkin voi tehdä hyvin ja huonosti, mutta se on se realiteetti, missä me usein eletään. No, mitkä on ne niin kuin tämän päivän haasteet tekoälyn soveltamisessa usein? On paljon muitakin, mutta datan puute, no siitä on puhuttu jo monta vuotta. Usein me joudutaan jo lähteä luomaan arvoa niin, että meillä ei vielä ole tarpeeksi dataa. Eli meidän pitää jotenkin saada se tekoäly sinne osaksi loppukäyttäjien tuotetta, jotta me pystytään saamaan palautetta ja sitä kautta oppia ja rakentaa parempi tekoäly tai malli. Ja no, usein se teknologian maturiteetti ei ole niin korkea, että me pystyttäisiin rakentamaan niin sanotusti tämmöistä end-to-end automaatiota. Eli meillä on tekoälyn avulla ratkaisu, joka auttaa ihmisiä tekemään. On se sitten musiikkilistojen valintoja tai kirjojen ostamista tai Googlen hakua, niin ei se kone tee sitä meidän puolesta. Jos ei me toki anneta sen tehdä sitä, mutta todennäköisesti se optimaalinen lopputulema tulee sitten ihmisen ja koneen älykkyyden yhdistämisestä. Ja sitten tavallaan kun me puhutaan sisäisistä prosesseista, on se sitten yksittäinen kuluttaja tai organisaation sisällä olevia prosesseja, niin harvoin niitä on helppo muuttaa, niitä kulutus- tai käyttäytymistapoja, jolloin yleensä kuitenkin pitää sopeutua siihen olemassa olevaan, ja silloin se tekoäly integroidaan osaksi sitä olemassa olevaa toimintatapaa ja lähdetään luomaan siellä arvoa. No silloin se tarkoittaa käytännössä sitä, että älykkyys tavallaan tulee sinne, ihmiset on edelleen keskiössä, älykkyys tulee sinne osaksi niitä prosesseja, missä me toimitaan, tekoälymallit niin sanotusti tekee suosituksia, ihmiset hyväksyy, hylkää, antaa palautetta ja viime kädessä nämä mallit, jotka on siellä käytössä, oppii jatkuvasti siitä interaktiosta ihmisten kanssa. Ja jos me taas palataan näihin esimerkkeihin, niin sitä se käytännössä usein on ollut. Ei nämä olleet tekoälytuotteita, mikään näistä, kun niitä lähdettiin viemään eteenpäin ja kun niistä tuli digitaalinen tuote, joka vietiin markkinoille. Mutta jos tänä päivänä katsoo, niin niissä kaikissa on tavalla tai toisella tekoäly keskiössä. No nämä tulee nyt enemmän sieltä Mark Andreessenin artikkelista, mutta suurin osa sellaisia, joissa tekoäly on siellä keskiössä
ja se luo arvoa, se auttaa meitä tekemään parempia päätöksiä. Ja sitten taas tämä tekoäly, joka siellä on, niin se jatkuvasti oppii. No nyt me ollaan päästy nämä 4, aika on melkein loppu, 4 teesiä läpi. Mielellään näistä keskustellaan lisää, jos on kysymyksiä, niin vastailen. Mutta sitten viimeisenä halusin vaan sanoa sen, että miten mä niin kuin vetäisin tämän yhteen ja mitä me ajatellaan myöskin yhtiönä siitä, että mitä tämä tarkoittaa, miten luodaan arvoa. Niin viime kädessä tavallaan paljon on hypeä ja paljon on keskustelua tekoälyratkaisuiden osalta. Tekoälyä sinne, tänne pitäisi soveltaa pistemäisiä ratkaisuja, algoritmeja, jotka tekee ja automatisoi ja auttaa. Mutta viime kädessä se lisäarvon tuotanto tapahtuu osana digitaalisia tuotteita. Tekoäly ei ole mikään erillinen asia, jota pystyisi vain ottaa ja soveltaa. Vaan sulla pitää olla se digitaalinen tuote siellä, joka pystyy lähteä keräämään sitä dataa ja sitten tuottaa sitä arvoa loppukäyttäjälle. Ja osana sitä digitaalista tuotetta voi olla tekoäly. Ja silloin se käytännössä sen sijaan, että meillä on pistemäisiä ratkaisuja haetaan sieltä, niin tavallaan sitoudutaan siihen, että viedään tämän yhtiön, organisaation, liiketoiminnan ytimeen se tekoäly osana sitä digitaalista ratkaisua, johon se halutaan integroida. Ja siellä se lähtee elevoimaan ja akseleroimaan sitä arvontuotantoa osana sitä digitaalista tuotetta. Ja silloin näitä hankkeita pitää lähestyä tuotekehityshankkeina. Ne ei ole sellaisia, että ne alkaa tänään ja on 3 kuukauden päästä valmiita, vaan ne alkaa nyt ja ne ei ikinä lopu. Ja tämä on se ajattelu, mitä me ajetaan. Noniin. Kiitos Peter. Kiitos. Meillä oli tässä tämmöinen idea tästä draaman kaaresta, että Peter kertoo mahdollisuuksista, sitten Henry Tirri puhuu vähän näistä riskeistä ja aikanaan Niina kertoo sitten tutkijan näkökulman näihin. Eli Henry Tirri täytyy aina mainita tämä, että hän on Suomen ensimmäinen älykkäiden järjestelmien professori. Se on ihan tärkeää, tätä on tehty siis pitkään oikeasti. Olisiko tämä nyt 5. vai 6. aalto, kun tekoäly tulee ja tappaa kaiken. Ja Henry on toiminut aiemmin Nokian ja Harman Internationalin Chief Technology Officerina ja tällä hetkellä on Interdigitalin Chief Technology Officer ja on meillä tieto- ja palvelutalouden laitoksella Executive in Residence-roolissa. Joo. Tervetuloa. Hyvä, kiitos. Joo, on 20 minuuttia. Joo, kiitos. Kiitos, että et quoutannut sitä, miten se oikeasti quotattiin Helsingin Sanomissa. Se mitään quotattiin, että Suomen ensimmäinen älykäs professori oli. Ja siitä mä kuulin sitten seuraavat 3 vuotta varmaan silloin aikanaan. Tämä oli vuoden 90-luvun loppupuolella, aika kauan aikaa sitten. Mä ajattelin, että tässä vaiheessa iltaa kaikki aika vähän väsyttää ja sitten Peter tässä ansiokkaasti niin kuin esitteli näitä esimerkkejä. Niin mä näyttäisin nyt yhden videon, vaan sellaisesta, joka mä tein sen takia, että se on 3 minuutin video, että kun mä päätin tehdä tätä esitystä, niin mä ajattelin mennä katsoa, että no mitäs nyt niin kuin nykyään tekoälystä ja sovelluksista esitetään. Ja minkälaisia tämmöisiä niin kuin kuuleja juttuja on. Ja sitten mä kasasin sen, huomatkaa, tämä valitettavasti ei ole, toisin kuin jotkut muut, niin ei ole tekoälyn tekemä. Tämä on kyllä ihan mun tekemä, eli tämä on nyt manuaalisesti tässä tekemä. Ja sitten mun pitää muistaa sanoa, että kaikki mitä täällä sanon on mitä Henry sanoo, mutta ei mitä Interdigital virallisesti sanoo. Eli tosiaan edustan täällä nyt ihan itseäni enkä Interdigitalia. Saisiko se video nyt? Se pitää vaan painaa. Toiseen suuntaan, joo. Tässä on nuolet vaan tonne. Hyvä.
mä uskon semmoisiin asioihin, joita tekee älykkäät ihmiset tai sellaiset lahjakkaat ihmiset. Ja tässä on sitten joukko semmoisia lahjakkaita ihmisiä, jonka takia minä ainakin olin sitten innostunut tekoälystä ja tekemään vuosien varrelta. Geoffrey Hinton, Jan LeCun, Dennis Hannabis on DeepMindin CEO, Kai-Fu Lee, no mennään asiaan, Sebastian Thrun, joka nykyään tekee lentäviä autoja, Andrew Ng, joka tunnetaan myös Courseran perustajana, Daphne Collermon, Stanfordin kollegani, joka tekee nykyään tämmöistä lääketieteellistä AI:ta. Ja sitten tietysti sitä liiketoiminnasta ajaa jotkut herrat, jotka te varmaan tunnette ulkonäöltä ilman minun esittelyäänikin. Ja tosiaan tässä sitten lopuksi semmoinen kappale, jonka itse asiassa tekoäly on säveltänyt. Se on oikeastaan aika kaunis kappale. Tuo tehdään Ranskasta suuri jälleen kuva. Tietenkin näitä, jos te olette kuulleet tällaista, mitä hän sanotaan, syvävaleiksi, kun näitä deepfakeja sitten pitäisi kääntää suomeksi. Eli toisin sanoen noitahan sitten täällä Technicolorilta perutulla tutkijajoukolla, ja mullakin oli, niin tehtiin sitten suurin määrin. Eli toisin sanoen pystytään rakentamaan tällaisia hyvin oikean näköisiä asioita, että mihinkään ei enää voi uskoa, kun niitä katselee tuolla ja menee eteenpäin. No niin, se siitä. Tässä Peterillä oli erilaisia teesejä, mulla on vaan tämmöisiä vähän niin kuin havaintoja. Tässä on semmoinen hauska, että jos olette kuullut joskus semmoista DALL-E ja DALL-E 2-ohjelmasta, jolle voi kirjoitella niin kuin erilaisia juttuja ja sitten se tekee taideteoksia sen perusteella. Tämä on nyt sitten DALL-Ein näkemys tästä meidän seminaarista, kun sille syötetään tämä Better Business ja kaikkea muuta vastaavaa, niin DALL-E tuottaa. Tai sitten tuotti kyllä pari muutakin, mutta tämä oli musta kaikista niin kuin mielenkiintoisen näköinen. Mä en pystynyt mitenkään tulkitsemaan, mikä toi pikkuinen piirrettävän näköinen höttörä tuossa keskellä on, mutta ehkä se kuvaa sitä bisnestä sitten täällä. Muilla ehkä jotain vähän. Totuushan tulee useimmiten Dilbertiltä, mutta jos me nyt tänään keskustellaan tekoälystä, niin kuin Peter sanoi, niin tekoäly on vähän semmoinen hankala keskusteluaihe. Mä en muista, että mä olisin ikinä käynyt pitämässä mitään yleisesitelmää, että multa olisi ainakin jossain vaiheessa kysytty yksi semmoinen standardikysymys, että eihän kone koskaan voi olla yhtä älykäs tai yhtä muuta kuin ihminen. Mä muistan, että sitä on kysytty virkaanastujaisissa ja sitä on kysytty tuolla, kun on ollut sivistys jossain kierroksilla tuolla maakunnissa ja muuta menemään. Mutta tänään mä ajattelin, että me keskusteltaisiin nyt ihan sellaiselta näkökannalta, kun on hyvin monta eri tapaa katsoa, mitä tekoälyn motivaatio on. On motivaatioita, jotka on niin kuin ihmisen toiminnan ymmärtämistä, ihmisen toiminnan matkimista, älykkyyden määrittelemistä ja kaikkea muuta sellaista. Mutta mä ajattelin tänään katsoa ihan sellaiselta yksinkertaiselta kannalta, joka on se, että jos mun pitää katsoa niin kuin tekoälyä bisneksen kannalta, niin bisneksen kannalta ensinnäkin se, mitä me useimmiten puhutaan tekoälynä tässä, niin on oikeastaan tämmöistä, niin kuin, mitä on kutsunut nimellä tekoälyinsinööri tiede tai tekoäly tämmöinen rakentaminen. Niin kuin mulla ei suju yhtä hyvin tämä kääntäminen niin kuin Peterillä tästä englannista aina suomeen, mutta koitetaan. Ja sitten loppujen lopuksi päivän päätteeksi niin kysehän on siitä, että miten tämä on kannattavaa, mitä tämmöistä niin kuin arvoa tämä luo ja millä me jotain saan ulos. Ja sitten voidaan käydä monenlaisia keskustelua siitä, mitä siellä taustalla oleva teknologia on, miten sitten on nämä vaikeimmat filosofiset kysymykset, ja sitten oikeastaan on kysymys, jota mä en nyt tässä koske, mutta mä olen ihan varma, että tulee kysymyksissä eettiset kysymykset tai regulatoriset kysymykset tai kaikki tällaiset muut tulee vastaan. Mutta ajatellaan nyt tätä ihan tältä kannalta, että että nyt oikeasti, miksi me nyt ylipäätänsä, jos mä olen töissä yrityksessä, niin miksi mä nyt ylipäätänsä halusin käyttää tämmöistä tekoälyä? Varsinkin sen lisäksi, että meillä on ihan hirveä määrä taipumus tietojen käsittely
tai informaatiotekniikan alueella aina tuoda riittävä määrä uusia hype-termejä tai joitain uusia termejä, jotta saadaan uutta toimintaa, liiketoimintaa aikaan. On blockchainia, siis lohkoketjua, ja on metaversia, ja on kaikkea tällaista. No, tekoäly, yksi tämmöinen kysymys tässä on tietysti, että onko tämä nyt ihan sama juttu. No nyt ensimmäinen kysymys, joka tuli mieleen, kun mä ajattelin tätä iltaa, niin oli ihan vaan se, että no mitä ihmettä mä nyt voisin täällä sanoa, koska te voitte niin kuin ihan oikeasti mennä tuosta ja googlata, ja te löydätte monta kirjaa, joka on niin kuin Business Case for AI, ja mä itse asiassa luin ton Business Case for AI, mulla on joskus tapa aina, että kun mä rupean katsoa jotain, niin mä ajattelin, että mä nyt luen jonkun tämmöisen jutun. Ja kehuttiin, että se on yksi parhaista tämmöistä konkreettisista, hyvin uusista Business AI-kirjoista, ihan ok, siis semmoinen aika yksinkertainen mun mielestä siinä mielessä, jos ajattelee ihan liiketoiminnan kannalta. Mutta mitä mä nyt voisin kertoa sellaista, että oppisitte jotain tänä iltana, jota ette voi vaan suoraan käydä lukemassa tuosta, jos vähän selailette tuolla verkossa, niin te saatte varmaan paljon juttuja. No, sitten mä ajattelin ottaa yhden tämmöisen näkökannan tähän tekoälyyn. Ja se ehkä selviää tästä vähän matkan puolta, se on skaala. Ja mä esitän nyt tämmöisen niin kuin näkemyksen tästä, että me ollaan nyt tehty, Timo Alivemas tuolla varmasti nauraa, kun mä pystyin saamaan kerrankin Programmable Worldin taas tänne terminä, jota kukaan ei koskaan käytä missään, vaikka se hetken aikaa oli Nokian niin kuin, tämmöinen strategiatermikin siinä tässä tämän uuden Nokian ajossa. Mutta periaatteessa siis digitalisaatio on siis luonut meille käytännössä sen tilanteen, että mehän ohjelmoidaan maailmaa. Käytännössä sillä lailla, että me pannaan tietokoneita kaikenlaisiin paikkoihin, ja niitä sitten pyritään eri lailla käyttämään, joka on hyvin erilainen käyttö kuin mistä tietokoneet alkoi. Tietokoneet alkoi siitä, että tehtiin lähinnä sotilassovelluksia, laskettiin kaikenlaista matikkaa ja sitten tehtiin. Ja oikeasti kysymys on se, että miten tällaisia järjestelmiä ohjelmoidaan. Ja toi skaala liittyy siihen, että tämä skaala on muuttunut ihan toisen näköiseksi tällaisessa tilanteessa, kun me ruvetaan pistämään niitä tänne ympäri maailmaa, ja meillä on miljardeja käyttäjiä, tai meillä on miljardia laitteita tai muuta. Ja mielenkiintoinen kysymys on se, että mä en oikeastaan tiedä, että millä muulla lailla mä pystyisin ohjelmoimaan näitä, kuin käyttämällä jonkinlaista, mitä nykyään kutsutaan tekoälyksi, tai useimmitenhan, niin kuin Peter tässä sanoo, kun ihmiset puhuu tekoälystä, ne puhuu koneoppimisesta nykyään. Hyvin harva puhuu tällä hetkellä sitä vanhasta perinteistä tekoälystä, jossa on kaikennäköisiä muitakin erilaisia aspekteja, että se menee, niin kuin se oli se Peterin kaavakuva, että on iso tekoäly ja sitten on koneoppiminen ja muuta. Ensimmäinen havainto on se, että joka mä kovasti olen yrittänyt aina ihmisille tolkuttaa, että tämä ei tosiaan ole nyt ihan samanlainen termi tai samanlainen asia kuin joku lohkoketju tai metaverskään, joka nyt on alkaa olla jo aika hämärä käsite, vaan se on oikeastaan vähän samanlainen käsite kuin ohjelmisto tai ohjelmointi. Niin kuin mä äsken juuri sanoin, niin meidän tavoitteena on ohjelmoida semmoisia systeemejä, jotka on sen verran avoimia ja skaalaltaan, ettei pystytä millään kirjoittamaan semmoista isoa ehtolauseketta, johon pannaan kaikki vaihtoehdot ja sitten yritetään tehdä jotain, kun se ei vaan nyt niin kuin toimi. Se nyt opittiin jo silloin sen sääntöpohjaisten ja asiantuntijajärjestelmien osalta, mutta se ei nyt vaan toimi. Eli toisin sanoen, mulle tästä näkökulmasta tänä iltana tekoäly on tapa ohjelmoida tämmöisiä skaalautuvia isoja ohjelmointiongelmia, jota me ei oikeastaan muulla lailla osata tehdä. Ei osata tehdä hyvin niitä tekoälylläkään, mutta ei osata senkään vertaa, jos niitä yritetään tehdä jollain muulla lailla. Se oli ensimmäinen havainto. Ja paras yksinkertaisia esimerkkiä, oikeastaan ainoa tämmöinen vähän detaljoidumpi esimerkki, jonka mä tänään sanon, on semmoinen alue, joka mä satun tuntemaan, eli tämmöinen liikkuvuus, transportation, me voidaan sanoa myöskin, että se on autoekosysteemi, mutta mä olin Harmanin CTO ja mulla oli alla se yksi tämmöinen, Harmanhan on tämmöinen, Harman Samsung nykyään, on yksi tämmöinen Tier 1, eli kaikki autovalmistajien niin kuin kanssa toimiva tämmöinen toimittaja, joka toimittaa kaikkia tämmöisiä erilaisia järjestelmiä autoihin, siis infotainment-järjestelmiä, klustereita, äänijärjestelmiä, kaikkea muuta vastaavaa. Ja jos ajattelee sitä autoalan murrosta, joka on juuri tulosta tästä, että nyt sitten tietokoneita on autossa on kaikenlaista. Autot on yhdistetty niin kuin tietoverkoilla, eli toisin sanoen pystytään niin kuin, ohjelmoimaan autoja lennosta, mitä tekemään. No nyt me tiedetään, nyt me pyritään myöskin tämmöiseen autonomiseen ajamiseen, eli toisin sanoen siihen, että auto itsensä tekee paljon semmoista, mitä ennen aikaa manuaalisesti tehty autoa ajamalla. Sitten me ollaan tietysti myös muuttamassa jollain lailla sitä auton
energiaa ja käyttöekosysteemiä, infrastruktuuria, eli sähköautojen niin kuin tuleminen. Ja sen lisäksi siihen päälle syntyy kaikenlaisia tällaisia erilaisia liiketoiminnallisia ekosysteemiä, kuten esimerkiksi ajattelette vaikka tällainen niin kuin, Uberin tapainen tämmöinen jaettu autolla liikkuminen tai muuta. Ja mä oon tuossa keltaisella ajankuluksella niin täysin kättä heilauttamatta merkannut niin kuin vähän sitä osuutta, mitä tekoälyllä on niin kuin näissä erilaisissa tekijöissä. Mä jätän ton Kiinan nyt vähän tähän, koska meillä ei ole aikaa käydä sitä keskustelua tässä, ja se on vähän erilainen keskustelu, kun mä tietysti lainaan vanhoja kalvoja, kun olen tällainen laiska tietojenkäsittelytieteilijä. Tietojenkäsittely koodataan, kopioi aina kaikkea koko ajan. Ja niin kuin näkyy, niin se tekoäly on itse asiassa vähän kaiken näköisissä asioissa täällä mukana. Se on itsestään selvää tietenkin, että se on jossain autonomisessa ajamisessa, mutta jos ajattelet mun äskeistä väitettä, niin millä te ohjelmoisitte sen auton niin kuin ajelee sillä lailla, että se ottaisi huomioon kaikki mahdolliset tilanteet, mitkä saattaa tulla vastaan, kun lapsi juoksee kadun yli ja hirvi juoksee sieltä ja puput menee siellä ja joku pyöräilijä tulee vastaan väärää kaistaa. Eli käytännössä niin kuin ainoa mahdollinen tapa on käyttää jotain tämmöisiä niin kuin koneoppimisen tyyppisiä malleja. Ja sitten jos oikeasti niin kuin vähän tarkkaan jaksaa Elonia kuunnella, niin kaikki hirveästi korostaa sitä, kun Tesla oli nyt tämmöinen täyssähköauto, joka tuli ja toi. Mutta oikeastaan ei se ollut kovinkaan paljon se, niin kuin sen sähköisyyden idea. Oikeastaan Elonin idea on se, että Elon halusi saada tarpeeksi akkuteknologiaa, jota tarvitaan myös Marsissa samalla lailla kuin se teki SpaceXn sen takia, että pääsee Marsiin, niin sitten akkuteknologian kehittämisen paras tapa oli löytää tämmöinen sovellusalue, johon näitä akkuja paljon tarvitaan, ja sähköauto oli semmoinen, johon tarvitaan akkuja. Tämä on muuten ihan tosi tarina, koska mä tiedän tämän, kun mä juttelin tästä Elonin kanssa. Mutta hän joka paikassa sanoo, että mehän oikeastaan tehdään tämmöinen tietokone tuolla, jota päivitetään sitten ihan niin kuin muuta. Toi ensimmäinen kommentti oltain 7-8 vuoden takaa. Tämä jälkimmäinen kommentti on sitten jo niin kuin, ihan viime vuodelta tai tältä vuodelta, jossa todellisuus on, että oikeasti me keksittiin, että nyt kun me tehdään tätä tekoälyä, niin oikeastaan me voidaan tätä käyttää johonkin muuhunkin. Ja jos te olette nyt viimeksi nähnyt, niin katsonut, niin semmoinen hassun näköinen humanoidin robotti, jota Tesla on nyt niin kuin tekemässä, niin se liittyy niin kuin tähän. Mutta tämä on niin kuin sitten 22 kommentti, tuo entinen on jossain 2015 kommentti. No sitten semmoinen kommentti alueelta, jota mä oon joutunut nyt sitten tässä viimeiset 5 vuotta harrastamaan sillä, että mä oon vähän oppinutkin jotain asioita, niin tämän kalvon pointti ei ole suinkaan kertoa jotain, mitä tapahtuu 3GP:ssä, eli tämmöisessä telekommunikaatiostandardoinnissa. Vaan oikeastaan tämän kalvon kommentti on se, että jos näin hitaasti etenevä vanhakantainen niin kuin järjestelmä, kuin tämä iso globaali standardointijärjestelmä, on jo rakentanut, niin kuin nyt rakentaa jatkuvasti näitä uusia working ja feature groupeja machine learning osalta, niin jossain täytyy olla jo aika pitkällä, koska tämä ei taatusti ole nopeimmin etenevä ja ensimmäiseksi mitään käyttöön ottava. Ja mä voin kertoa, että 5 vuotta sitten, kun mä tulin Interdigitaliin, niin siellä oli 2 kaveria mun Wireless Labsista, jotka teki mitään koneoppimisen kanssa. Ja tällä hetkellä niin siellä on tämmöiset wireless machine learning programmit, ja tämä ei nyt liity mitenkään Interdigitaliin. Voit mennä katsoa Nokian, te olette kuullut Nokian koulutuksista, että opetetaan machine learningia siellä sun täällä ja ollaan, mutta kaikki nämä 3GP:ssä, tässä on niin kuin luonnehdittu semmoinen tietty aikaraja, milloin eri osat tästä tämmöistä hyvin konkreettisista modemia, radiointerfaceista, siis radioliittymästä näihin laitteisiin etenee tuolla 3GP:ssä. Tämä on tietysti vähän meidän näkemys siinä mielessä, että tuo alkupää on selvää, mutta nuo myöhemmät releasit on vähän niin kuin arviota. Mutta pointti on jälleen se, että tämä on kyllä taatusti konservatiivisin alue, kun mä voisin kuvitella, joka on jo ottanut käyttöön machine learning. Eli sitten on kyllä varmasti paljon, kun te kuulette hyvin paljon, että näitähän käyttää nämä platform-pelaajat, nämä alustajapelaajat, koska niillä on niin paljon sitä dataa ja koska ne niin kuin tekee tätä. Mutta tämä on niin kuin todella täysin pervasiivinen. Mä voisin antaa toinen esimerkki, joka tulee vähän myöhemmin, liittyy sitten videoon. No sitten toinen yksi tämmöinen havainto on, että siitä kun mä oon joskus harrastanut oikeasti tekoälyä tällä ohjelmoita, niin nämä on demokratisoitunut nämä työkalut, joilla tätä voidaan tehdä. Nyt on siis joka ikinen alustapilvipalvelu, Azure tai AWS tai Google,
ei pelkästään tarjoa sitä mahdollisuutta, että saa tarpeeksi niin kuin vääntöä, eli saa tarpeeksi syklejä, että pystyy tekemään jotain, vaan tarjoaa työkaluja tehdä asioita. Tämä on hyvin demokratisoitunut suhteessa siihen, mitä se oli vielä 5 vuotta tai 10 vuotta sitten varsinkin. Että jos halusi tehdä jotain tekoälysovelluksia firmassa, niin piti niin kuin itse kirjoittaa jotain, tai joku tuli täältä Aallosta tai Helsingin yliopistosta MATLAB-koodin kanssa ja antoi sitten jotain sellaista ja kaikki katselevat, että mitähän tästä tulee. Mutta se, mikä ei ole demokratisoitunut ollenkaan, on tämän datan accessi. Eli kyllä voi pistää pystyyn tekoälyprojektin, johon saa ihan hyvät työkalut ja sitten saa palveluita vielä, niin kuin Peter sanoi, joka auttaa niiden työkalujen käytössä. Mutta se, että mistä se data tulee, niin se, joka antaa teille tämmöisen data ja sanoo, että tässä on teidän liiketoiminnan kannalta oikein hyvä data, ja kun tähän teette syvän järjestelmän, niin saatte suuren liiketoimintaedun, niin se on ihan eri asemassa kuin nämä työkalut. Eli insinöörin tässä rakenteessa meidän työkalut on edennyt, ja me voidaan tehdä hirveästi asioita ja muuta vastaavaa, mutta me edelleen kohdataan se fundamentaali ongelma, jonka takia ihmiset käyttää, ja mä en ole pistänyt sitä kalvoa, että data is the new oil, tai että data on se uusi öljy. Mutta siitä ei päästä niin kuin ympäri millään tavalla, että se datasta on tullut semmoinen asetti, jota ei sitten monestakaan syystä demokratisoida sieltä. Eli jos katsotte noita työkaluja noissa erilaisissa palveluissa, ne on itse asiassa kauhean hyviä. Ne on semmoisia, että minäkin osaan niitä käyttää. Et kun mä menen tonne Azureen tai johonkin muuhun, niin mä voin ottaa semmoiset ja vähän niin kuin vanhalla muistilla, kun tiedän vähän mistä on niin kuin kyse, niin mä osaan niin kuin niitä käyttää. Selvä. Se dataa sitten syntyy jossain paikoissa tosi paljon. Niin kuin me tiedetään autonomisessa ajamissa 4000 gigatavua päivässä, helposti tuottaa. No tässä nyt nähdään se skaala-ongelma, että tätä on tosi vaikea niin kuin miettiä, että mitä tälle tehdään, jos ei tälle niin kuin jotain tälle datalle tehdä. Mutta tässä on siis rikas datalähde. Toinen rikas datalähde on esimerkiksi tämmöinen ala, joka mä tietysti Interdigitaalin puolesta tunnen, eli kompressointivideo. Netflixillä niin kuin kannattaa kuukaudessa 572 miljoonaa teratavua, kulkee Pohjois-Amerikassa. Ja nyt sitten näitä pitäisi jotenkin kompressoida, kun tämä on aika kallista, tietenkin ne bittien käyttäminen. Yksi tämmöinen tyypillinen ongelma, puhutaan tietojenkäsittelytieteeltä, varsinkin tekoälytutkijat tykkää tämmöistä sanasta syvä. Että on deep learningia ja on deep blueta ja on kaikkea tällaista, niin tämmöinen syvä oppimisella ja muulla, niin rakennetaan esimerkiksi semmoista, että miten tätä rasteroidaan tätä kuvaa niin, että jokainen tämmöinen lokero kuvataan sitten niin kuin lyhyemmin, jolloin sitten voidaan saada niin kuin kompressoitua sitä dataa menemään eteenpäin. Sitten viimeinen tämmöinen havainto, jota ehkä kaikista vähän hankalin lyhyesti selittää, on se, että on vähän hankalaa, että nämä koneoppimissovellukset, ne ei niin kuin skaalaudu alaspäin aina. Eli monissa tapauksissa tilanne on se, että ei voi oikein tehdä semmoista tosi pientä järjestelmää, joka sitten niin kuin näyttää kovin kivalta. Eli se vanha rakenne, tehdään tämmöinen toy world ja sitten niin kuin näytetään, niin se ei toimi, kun nämä koneoppimiset perustuu tällaiseen niin kuin erilaisten varsin heikkojen riippuvuuksien niin kuin yhteen saattamiseen ja löytämiseen ja sitten semmoisen ison datamassan käyttämiseen. Ja siitä sitten seurauksena on se esimerkiksi, että ei oikein saada rakennettua semmoista mitään kovin hyvää systeemiä sillä mielessä, että mä aion firmana investoida pikkusen tähän ja mä pistän tämmöisen pienen asian pystyyn ja menen. Ja siitä on niin kuin hyvä esimerkki näistä tyypit chatbotit, jotka on siis yleensä niin kuin pikkusen vaan vähemmän ärsyttäviä kuin nämä puhelinlinjat, joilla kysytään niin kuin aina, että helppiä. Ja sitten jos katsotaan niitä taas sellaisia, mä en tiedä foundation modelin käännöstä, mutta se on tämmöinen perustamalli tai muuta vastaavaa, niin sitten jos rakennetaan näitä tämmöisiä tosi laajempia malleja, joita sitten niin kuin joku käyttää, nämä on juuri näiden kaikkien luonnollisten kielten näiden ohjelmien taustalla, niin ne maksaa oikeasti niin kuin, niissä on satoja miljardeja parametreja ja ne kestää, ei tarvitse satoja miljardeja gigatavuja, niin kuin miljardeja gigatavuja dataa ja hirveän määrän itse asiassa laskentatehoa, että niitä voidaan tehdä. Eli tämä ei ole niin kuin SME-bisnestä millään tavalla sitten nämä foundation-modellit. Ja tuossa sitten näkyy noita erilaisia laskentatehon kasvuja. Nythän siis osa tästä insinööringistä tulee siitä Morinline antamasta meillä mahdollisuudesta. Eli tämä viimeisiä tämmöisiä random-järjestyksessä olevia kommentteja, että jos mä olisin nyt niin kuin jossain, niin kuin te olette varmaan osa ainakin teistä miettimässä, että mitä mä voisin firmassa tehdä tälle, niin ensimmäinen kommentti on vaan se, että älkää ikinä tehkö sit mitään semmoista
hanketta, joka on niin kuin markkinointitarkoituksessa, kun teidän brändi pitää saada niin kuin paremman näköisesti käytätte AIta. Siinä mitään muuta kuin riesaa ja teille itse asiassa tappiota. Toinen, mikä on vähän vaikeampi kenenkään sulattaa, eli mä tahallaan se sanon näin, on se, että älkää tehkö semmoista niin kuin sivubisneksenä olevaa pikkujuttua, jonka te ajattelee, että me tehdään tämä tällä AIlla ja me ajatellaan tätä meidän core-bisnestä tällä. Että sitten jos se on niin kuin hyvän näköinen, niin me mennään. Koska johto tappaa sen jossain vaiheessa, kun se ei niin kuin ole liiketoiminnallisesti merkittävä, vaikka sen saisi jotenkin toimimaankin. Eli ei kannata ruveta tekemään jotain sellaista, josta ei oikeasti merkitystä. Jos ei löydy semmoista, niin rakentakaa vaan niitä kompetensseja. Ja sitten ensimmäinen, joka on nyt varmaan Peter voi kirjata tänään, että jos ei teillä ole data-infra kunnossa, että data olisi digitaalisen muodossa, niin älkää aloittako tätä ennen kuin tuotte sellaisen infran kuntoon, koska muuten se koneoppimisprojekti tai se AI-projekti kaatuu vaan siihen. Ja sitten ehkä viimeinen semmoinen, että jos päätätte olla niin kuin, että ei tämä ole mulle, koska yleisössä mulla on aina kahdenlaisia ihmisiä. Ne, jotka sanoo, että tämä on ihan triviaalia, jälleen kerran yksi haippi, me tehdään tätä jo, jotka on yleensä sellaisia ihmisiä, jotka tekevät näitä Office Automation applicationia. Tai toiset, jotka sanoo, että tämä on niin vaikeaa, että me ei lähetä tähän. Ainakin miettikää sitä, että mitä se tarkoittaa ja kuka teidät voi millä ajalla niin kuin jollain lailla haitata teidän liiketoimintaa AIlla. Et vaikka ette sitten tekisi mitään, niin päättäkää ainakin, koska te seuraavan kerran palaatte uudestaan tähän asiaan. Eli toisin sanoen, jos mä nyt kiteytän tämän näin, niin liiketoiminnallisesti AIta voi käyttää, niin kuin Peter sanoi. Sen käytössä on samanlaisia lainalaisuuksia kuin mitä on, niin kuin, ihan kun tekee ohjelmistoprojektia, toivottavasti ei samanlaisia kuin Helsingin kaupungin palkkajärjestelmä. Mutta täytyy aina muistaa, että tämä on ohjelmointia, jota me opetellaan, ja uudenlaista ohjelmointia. Ja tähän ei samat kompetenssit aina käy, eikä kaikki samat kokemuksetkaan kuin mitä me ollaan tehty. Tämä viimeinen on se, jos satutte lukemaan, niin tämä on se taiteilija tai AI:n Midjourneyin, siis tämän taiteilijan Jasonin tekemä Midjourneyllä tekemä työ, joka voitti tämän taidekilpailun tässä eilen, kun se julkistettiin ja aiheutti ihan hirveän kapinan artistiyhteisössä siitä, että onko tämä reilua. Vaikka sehän on, hän on siis submitannut tämän työn kertomalla, että hän on tehnyt sen. Midjourney on samalla kuin se DALL-E, että jos sille kertoilee kaikenlaisia juttuja, niin se on tehnyt tällaisen kauniin, itse asiassa italaistyyppisen työn, joka on oikeastaan aika nätti. No niin, sitten mun täytyy varmaan antaa tämä. Kiitoksia. Sitten meillä on viimeisenä Niina Mallat, joka tulee kommentoimaan vähän näitä ja sen jälkeen alkaa tosiaan valmistautua kysymyksillä. Niina on työskennellyt aiemmin Accenturella Lontoossa ja palasit meille tänne tutkinut robottiliikennettä ja liiketoimintamalleja ja on väitellyt meidän laitokselta aikana mobiilimaksamisesta. Ja hän on Senior Research Fellow laitoksellamme. Ja jos kommentoit vähän nyt, mitä tästä jäi käteen. Kiitoksia. Kiitos. Onko minulla aikaa käydä meidän keissi läpi? Joo. Hyvä juttu. Vähän erilainen mikki toivottavasti kuuluu. Joo, tosi mielenkiintoisia esityksiä. Tämä 10 minuutin slotti ei tee oikeutta niiden kommentoimiselle eikä myöskään sille valtavalle tietomäärälle, mitä meidän laitoksella on. Mutta mä ajattelin valita tänne pari esimerkkiä tutkimuksesta, jotka kertoo siitä, että miten ihan tavalliset käyttäjät tällä hetkellä AI:n kanssa pärjää tai joskus ei pärjää. Ja aloitetaan hyvinkin tutulla esimerkillä. Myös me ollaan tutkittu Teslaa ja nyt päästään vähän kurkkaamaan niiden Tesla-kuljettajien pään sisään. Eli tätä tutkimusta mä teen tällä hetkellä Kari Koskisen ja Virpi Tuunaisen kanssa tuolla meidän laitoksella. Me ollaan otettu dataa keskustelufoorumilta, jossa oikeat aidot Tesla-kuljettajat kertoo ja jakaa kokemuksia toisilleen sen auton käytöstä ja sitten myös sellaisista uutisista, mitkä koskee Teslaa ja kaikesta mahdollisesta. Mä oon niitä aivan välillä myös hyvin paljon Elon Muskin Twitter-kommentteja kommentoidaan siellä, mutta ne me jätettiin pois tästä datasta. Ja tosiaan tämän datan tekee mielenkiintoiseksi se, että se on ihan reaalielämän kokemuksia aidoilta kuljettajilta aidoista tilanteista. Ja tyypillistä tässä keississä, niin kuin Henrikin sanoi, niin se monimutkainen ympäristö on hyvin poikkeuksellinen ehkä AI-ympäristönä. Eli sulla on oikea liikenne, missä on oikeita henkilöitä ja autoja ja polkupyöriä ja ties mitä kulkee siellä pölypalloja tiellä. Sitten on vaihtuva sää, on vaihtuvat vuodenajat, on
hyvin paljon erilaista muutosta. Saattaa tulla rakennustyömaa 1-2 tielle. Se on ehkä monimutkaisimpia ympäristöjä, mitä AIlla tällä hetkellä on käytössään tai missä sitä käytetään. Ja tosiaan Teslalla on tapana myös päivittää näitä autoja etänä, eli jos illalla painat nappia ja hyväksyt päivityksen, niin aamulla sulla voi olla ihan erinäköinen auto alla ja se käyttäytyy mahdollisesti eri lailla kuin aikaisemmin. Ja nämä 2 asiaa on hyvä tässä keississä pitää mielessä. No sitten me lähdettiin katsomaan niitä käyttäjiä, että miten niiden luottamus tähän AI-autopilotti-ajoavustajaan sitten muuttuu näiden kokemusten myötä. Ja me huomattiin siellä 3 eri luottamuksen tasoa. Yksi oli korkea, eli osa kuljettajista ja osan aikaa he pystyivät hyvin yksityiskohtaisesti niin kuin ymmärtämään, että minkälaisissa tilanteissa ja miten se auto käyttäytyy, koska kannattaa käyttää sitä autopilottia, koska kannattaa ottaa se ohjaus itselleen. Ja he pystyivät hyvin semmoisia yksityiskohtaisia tarinoita kertomaan siitä, että näin ja näin tämä menee. Että jos menet motorilla ja sulla on hyvä tie ja ei ole mitään sääongelmia tai muuta, niin anna autopilotin vaan, anna palaa ja anna ajaa ja vähän katot päältä, niin hyvin menee, ei ole mitään ongelmaa. Ja samoin, jos on esimerkiksi paljon jonoa ja ruuhkaa ja siellä sitten pikkuhiljaa niin kuin mennään sentti sentiltä eteenpäin, niin se on tosi niin kuin semmoista rentoa ja mukavaa käyttää sitä autopilottia tämmöisessä tilanteessa. Itse voi ehkä vähän tehdä siitä muuta jopa sivussa, mitä Tesla ei muuten missään tapauksessa suosittele, mutta tämmöisissä tilanteissa se autopilotti toimii tosi hyvin. Sitten jos on rakennustyömaa, niin älä missään tapauksessa käytä autopilottia. Jos on semmoinen tie, mikä ei ole motori, vaan missä on huonot kaistamerkinnät, mutki ja rotko toisella puolella, niin älä käytä autopilottia. Tämmöisiä tarinoita oli tosi paljon ja heillä oli tosi hyvä ymmärrys siitä tässä kohtaa, että miten sitä käytetään. Sitten huomattiin, että oli myös semmoinen matalampi taso siellä. Ei oltukaan enää niin varmoja, että mitä tämä auto nyt itse asiassa tekee, miten tämä toimii, miksi se teki näin, minkä takia tämä niin kuin tekee tämmöisiä ihmeellisiä asioita, vetää jarrut kiinni täysin omituisissa paikoissa tai niin kuin himmailee omituisesti mutkissa. Ja se, miten käyttäjät hanskasivat tätä tilannetta, oli, että ne rupesivat omaksumaan semmoista varovaista ajotyyliä. Ja ne oli koko ajan varuilla ja koko ajan valvoi sitä autopilottia ja katsoi, että okei, missä se menee ja miten se tekee ja pitääkö ottaa se auto hallintaan. Ja tämä oli tosi paljon stressaavampaa niille käyttäjille käyttää sitä autoa silloin, kun ne ei niin kuin pystynyt ymmärtämään, että mitä se tekee ja miten se toimii. Ja sitten 3. taso oli luottamuksessa kaikkein matalin, eli siellä koettiin ne riskit paljon korkeampina sen auton käytöstä kuin sen autopilotin käytön hyöty. Ja sitten siellä oli myöskin niin kuin hyvin paljon tämmöistä epävarmuutta, että ei ollenkaan ymmärretä, että miten se toimii missään tilanteissa ja oltiin hyvin epäileväisiä sitä kohtaan. Ja silloin, miten käyttäjät hanskasi tätä tilannetta, niin ne käytännössä kytki sen järjestelmän pois käytöstä, eli tämän autopilotin joko vähäksi aikaa, sitten ne saattoi mennä kokeilemaan uudestaan, että olisiko se nyt toiminnassa, tai sitten myöhemmin saattoi jotkut tehdä sillä lailla, että he kokeilivat sitä autopilottia ja miettivät, että ostaisiko he sen itselleen vai ei, ja sitten päätti, että ei me ei haluta tätä toiminnallisuutta, että tämä ei niin kuin meille toimi. Tai sitten saattoi olla joku muu pieni funktio, vaikka parkkitutka tai tämmöinen niin kuin parkkiassistantti, että siihen ei luotettu, ja joku oli kertonut tarinaa, että oli crashannut sillä, kun oli mennyt koettanut parkkeerata, niin sitten he ei käyttänyt sitä parkkiassistanttia ollenkaan. Eli 3 eri luottamuksen tasoa. Ja se, mikä oli tosi mielenkiintoista oli tässä tutkimuksessa, oli se, että ne yksittäiset henkilöt saattoi vaihdella täällä luottamuksen tasolla. Että ei ollut sellaista porukkaa, joka oli silleen, että joo, nyt me luotetaan koko ajan, me hanskataan tämä homma, ja sitten toista olisi ollut siellä matalammalla. Vaan eri henkilöt, tai niin kuin samat henkilöt saattoi vaihdella näillä luottamusten tasoilla sen mukaan, että millaisia kokemuksia heillä oli siitä autosta. Eli tämä ei ole niin kuin mikään henkilön ominaisuus, vaan se on enemmänkin sen auton ja ympäristön ominaisuus, mikä aiheuttaa tätä luottamuksen vaihtelua. Ja siellä nimenomaan laskut lähti aika nopeasti siitä, että miten se luottamus lähti laskemaan, niin lähti tämmöisistä niin kuin läheltä piti kokemuksista tai semmoisista jaetuista kokemuksista, mitkä ihmiset jotenkin otti tosi itsensä, että joo, tämä olikin tosi vaarallinen tilanne, kiitos kun jaoit sen tällä foorumilla, ja sitten se luottamus niin kuin lähti siitä laskemaan. Samoin ehkä jotkut isot huonot uutiset lehdissä saattoi aiheuttaa sitä, ja sitten myös päivitykset, että jos tuli semmoinen päivitys, jonka jälkeen se auto käyttäytyi niin, että ne ei ymmärtänyt, että miten se toimii ollenkaan, niin siinä oli sitten taas luottamuksen lasku niin kuin menossa. Ja sitten taas nousut lähti semmoisesta tietynlaista oppimisesta, ja se oli tyypillisesti vähän pidemmän ajan kuluessa tapahtuvaa. Et tuli hyviä käyttökokemuksia, alettiin ymmärtää, miten se auto toimii, ei tullut liikaa muutoksia, ja tuki muilta käyttäjiltä mahdollisesti sieltä foorumilta tuli lisätietoa, että näin tämä toimii. Ja tässä keississä ehkä se opetus on se, että mitä paremmin se AI ja se käyttäjä ymmärtää toisiaan, niin kuin Peterin esityksessä tuli, niin on tosiaan yksi avaintekijä sille, että miten miellyttävää ja hyödyllistä se käyttö
tämmöisen niin kuin AI-järjestelmän käyttö sille käyttäjälle on. Ja semmoinen niin kuin keskeisen luottamuksen rakentaminen on tosi tärkeää siitä, että saadaan niistä järjestelmistä mahdollisimman isot hyödyt irti ja että käyttäjät ylipäänsä haluaa niitä sitten käyttää. Ja sitten toisena keissinä mennään tämmöiseen toimistoympäristöön ja täällä tutkijakollegat Pekka Malo ja sitten Esko Penttinen, joka on myös täällä yleisössä tänään. Voit Esko sitten huudella sieltä, jos menee ihan pieleen teidän tutkimuksen referointi. Mutta tutki tämmöistä Danish Business Authoritya, joka Tanskassa ylläpitää yritysrekisteriä ja edistää liiketoimintaa Tanskassa. Ja mielenkiintoista tässä oli se, että se on julkisen puolen yritys, eli heillä on myös tietynlaisia niin kuin juridisia velvollisuuksia. He tekevät esimerkiksi yritysrekisteriä pitäessään niin kuin päätöksiä, että kuka firma menee sinne, saa niin kuin tulla siihen rekisteriin ja kuka ei. Ja siellä on aika paljon tämmöistä niin kuin tiettyä velvollisuutta sitten mukana tässä päätöksenteossa. Ja he käyttää AI-järjestelmiä erilaisissa tehtävissä, mutta muun muassa tämmöisessä niin kuin dokumenttihallinnassa. Ja he vaihtaa tosi paljon dokumentteja yritysten kanssa ja pitää katsoa, että onko ne dokumentit allekirjoitettu asianmukaisesti vai ei. Ja ne järjestelmät pohjautuu koneoppimiseen ja neuroverkkoihin, ja se mitä se tarkoittaa käyttäjille on se, että ne on aika läpinäkymättömiä, eli käyttäjien on vaikea ymmärtää välttämättä, että no miten se järjestelmä toimii tai miksi se just teki tällaisen päätöksen niin kuin se teki. Ja se, että miten siellä on hoidettu tätä läpinäkymättömyyden ongelmaa ja miten ne käyttäjät rupesivat hanskaamaan sitä, oli sitten tämmöisillä erilaisilla AI-rajauksilla. Ja yksi rajaus oli esimerkiksi se, että rajataan sitä toimintaympäristöä, missä se AI toimii, eli sitä AI-maailmaa. Ja se, mitä siellä kävi kerran yhdessä testitapauksessa oli, että kun se AI on tottunut lukemaan tämmöisiä business-dokumentteja, ja sitten joku oli laittanut sinne oman lomakuvansa, missä oli koiran kuva siinä kuvassa, niin se järjestelmä palautti takaisin tiedon, että joo, kyllä, tämä on allekirjoitettu business-dokumentti. Ja sitten ne oli vähän silleen, että jaha, mitäs nyt tehdään? Ja sitten totesi, että no eihän sen AI tarvitse ymmärtää joka ikistä väriä ja muotoa ja lomakuvaa, mitä maailmassa on, vaan rajataan se sen AI-maailma niin, että se käsittelee vain business-dokumentteja. Ja sitten ne skannasi niin kuin, ja tavallaan filtteröi kaikki semmoisen ylimääräisen sieltä pois ja antoi sille AIlle vaan sellaiset dokumentit, mitä se oli oppinut ymmärtämään ja mitä se pystyi käsittelemään, ja sitä kautta rajasi sen maailman semmoiseksi, että se oli toimiva. Toinen oli koulutusdatan rajaus, eli se järjestelmän koulutus oli tiukasti ihmisten kontrolloimaa ja hallitsemaa, ja se data oli hyvin tarkasti niin kuin mietitty, että millä se koulutetaan. Ja tämä on varmaan se yleisin koulutustapa, mitä tässä aikaisemmassakin esityksessä tuli esille. Eli se AI ei saanut oppia itsekseen, ja hyvin paljon käyttäjät ja kehittäjät teki yhteistyötä siinä, että ne katsoivat, että no niin, miten tämä niin kuin AI-järjestelmä käyttäytyy ja miten sitä pitäisi kouluttaa. Ja se koulutus oli myös vaiheittaista, että ensin otettiin se data ja sitten koulutettiin ja sitten pistettiin se käyttöön ja katsottiin, että okei, nyt tämä toimii näin ja näin. Okei, sitten ne käyttäjien kanssa pohti, että mitä pitäisi vielä kouluttaa lisää tai miten tätä pitäisi muuttaa tai parantaa, ja sitten saattoi tulla seuraava koulutusjakso. Eli sitä ei niin kuin tehty yhdellä releasellä ulos tai ajateltu, että se koulutus on vain se viimeinen vaihe siinä loppukehityksessä ja sitten on niin kuin toimiva järjestelmä, vaan se kehitys oli sellaista pitkäaikaista. Sitten syöttödatan rajaus oli yksi rajaus, mitä siellä käytettiin, eli ihan poistetaan huonolaatuisia datalähteitä. Jos tiedetään, että jossain on huonoa dataa, niin ei anneta sitä sille AI-järjestelmälle, vaan pyritään lähtökohtaisesti niin kuin ihan live-tilanteessakin, kun on inputtia, niin käyttämään mahdollisimman hyvälaatuisia lähteitä. Ja sitten viimeinen oli saatujen tulosten rajaus. Eli ihan kaikkea, mitä se AI-järjestelmä tuottaa, ei välttämättä tarvitse käyttää. Eli tässä esimerkiksi järjestelmät pystyy antamaan todennäköisyyden oikeista tuloksista joskus, ja pystytään ohjelmoimaan sellainen järjestelmä, joka sanoo, että vaikka 50% todennäköisyydellä tämä mun antama vastaus on nyt oikein. Ja silloin ne kaikkein niin kuin pienimmät todennäköisyydet pystytään sieltä sitten karsimaan pois ja käyttämään vaan niitä niin kuin parhaimpia. Tai sitten mitä täällä tehtiin, niin ihminen periaatteessa viime kädessä oli aina vastuussa niistä dokumenteista. Ja jos oli joku sellainen keissi, mikä saattoi esimerkiksi joutua oikeuteen, niin se ihminen meni katsomaan itse, että onko tämä nyt allekirjoitettu. Ja sitten jos kävisi niin, että tämä yritys tai organisaatio joutuisi oikeuteen ja tulisi joku keissi, niin siellä tietenkään ei päde se, että AI sanoi, että tämä paperi ei ole allekirjoitettu, vaan niiden pitää itse, niiden, jotka on siellä niin kuin yrityksen puolesta silloin vastaamassa, niin sanoa, että mä oon nähnyt, että tämä dokumentti on allekirjoitettu, ja näin se oli. Niin se oli tavallaan tämmöistä saatujen tulosten rajausta. Mutta kokonaisuutena oikeastaan näiden keissien perusteella ja tutkimuksen perusteella me voitaisiin sanoa, että me ollaan aika hyvin kaikki kolme linjassa tässä, että mikä AIlle on mahdollista ja mitä sen kanssa voidaan tehdä. Ja luulisin, että tästä on aika hyvä lähteä siihen paneeliin. Kiitoksia Niina. Nyt
pyydän, että jos Peter ja Henri tulee tänne. Itselleni oli myös aika hauska nähdä, että minä en ole ajatellut, että minä teen mitään tätä AI-hommaa, mutta älysin, että meillä on yksi tutkimus menossa, jossa todetaan, että kannattaa enemmän hankkia parempaa dataa, kuin yrittää epätoisesti parantaa noita algoritmeja ja saada parempia tuloksia. Vaikuttaa, että te olette samaa mieltä. Niin, en tiedä. Mä mietin Tesla-esimerkkiä. Sinun pitää haastatella mua. Mulla on 4 vuotta Tesla 20 saakka. Ja siinä on mielenkiintoisia havaintoja tuosta muuta. Mutta sä oot tietysti oikeassa palaten tuohon Matin kysymykseen, että niin kuin mä sanon vaan sitä, että se datan access ei ole demokratisoitunut, niin sitten myöskin niin kuin, sit voi ajatella, että meillä on jotain hyvää arvokasta dataa itsellä, jollain on, mutta kun mä muistan näitä vanhoja aikoja, esimerkiksi minusta oli, että sitten kun teki yhteistyötä, tämä oli nyt tietysti sitä aikaa, kun oltiin vielä, ei oltu tässä insinöörivaiheessa, mutta kun tässä oli vaikkapa silloisen Tekesin hankkeita, niin sitten kun menin sinne nimeltä mainitsematta yrityksen, sanoin, että meillä on nämä datat tässä näin, ja sitten vaan semmoisen huoneen, ja siellä oli hirveä kasa mappeja, ja sitten sitä niin kuin vähän aikaa katseltiin ja pohdittiin, että mitä me tehdään näiden mappien kanssa. Eikö joku osaa lukea joku järjestelmä? Joo, että se menee, mutta onhan se tietysti totta. Toi Tesla-esimerkki vaan on, että se on monimutkainen siinä suhteessa, että se Tesla muutti sen 5 vuoden aikana sitä auton ajokäyttäytymisen älykkyyttä ihan hirveästi. Eli se annettuna ajan hetkenä, kun mä katson tuossa, että jos toi on julkaistu 19 vaikka niin myöhemminkin, niin se muuttui ihan tajuttomasti se, minkälaiset asiat Teslassa varmasti harmitti ihmisiä, että siitä tulee semmoinen aika iso yhteisunioni tosiaan sille asialle, koska semmoista asiaa, jotka alussa harmitti, ei harmittanut enää myöhemmin. Nyt Fionalla täällä takana on niin mikrofoni, jos joku haluaa kysyä, ja sitten jos on yleisö, voi myöskin esittää sieltä Presemolla kysymyksiä. Mm. Haluanko mä voin antaa Peterin vastata, että paljon sitä ollaan, ja sitten mä voin sanoa jotain muuta sit siihen vielä, mutta haluatko sä sanoa tässä samaa kuin minäkin sanoisin varmaan tähän? Joo. Sanotaan, että tämä on varmaan kysymys, onhan tämä mikki päällä. Joo, eli kysymys, mikä tulee päivittäin useasti vastaan, ja siihen ei varmaan ole yhtä ainoa oikeaa vastausta. Että kyllä se on hyvin ongelmakohtaista, että miten vaikeasta mallintamisongelmasta me puhutaan, ja joskus hyvinkin pienellä datalla pääsee niin sanotusti maaliin, ja joskus sitten taas tarvitaan hyvinkin paljon, ei ehkä silloinkaan niin pystytä ratkaisemaan sitä ongelmaa tarpeeksi hyvin. Ei tuohon oikeasti ole yhtä vastausta, mutta kyllä mä niin näen sen olevan keskiössä, että meillä on jatkuvaa palautetta. Että jos me, niin vaikka meillä olisi kuinka iso kasa sitä dataa, mutta meillä ei ole jatkuvaa palautetta, me ei jatkuvasti pystytä tavallaan niin kehittämään parempaa mallia sinne taustalle, niin se on hyvin haasteellista, koska miten tavallaan ikinä suuri se kasa sitten on ollut alussa, niin se ei välttämättä ollut sitä oikeaa dataa tai se ei kuvaa joka ikistä eri käyttötapausta tai jotain muuta. Niin jos mä tuohon lisään semmoisen yhden kommentin siitä datan määrästä, mä tosiaan en osaa sanoa. Ja nyt kun mulla oli vähän tässä aikaa ja mä rupesin taas katsomaan tässä, mä en itse suoraan sanoen edes ymmärrä tällä hetkellä, että nämä foundation modelit, jos on niin kuin miljardeja parametreja tai itse asiassa satoja miljardia parametreja, niin mun mielestä niiden ei pitäisi oikeasti toimia sillä datamäärällä, mikä on. Mä niin kuin, olen oppinut, että siinä on iso kasa häkkejä, jota tehdään, niin kuin, että saadaan se, niin kuin jotenkin se malli toimimaan, mutta se ei vaan nyt yksinkertaisesti, mä voin sanoa täällä, moni muukin, joka osaa asiat vielä paremmin kuin minä, niin voi sanoa samalla lailla, mutta joka tapauksessa. Mutta semmoinen mielenkiintoinen käytännöllinen asia tuossa datassa on se, että jos aikoo liiketoiminnallisesti niin, että se etenee se projekti jonnekin ja se firma suostuu taas jälleen kerran ottaa se jotenkin käyttöön sitä hyötyä, niin sitä dataa pitäisi olla semmoinen määrä, että sen käyttäjän tai siis sen käyttötuloksen mutta arvo näyttää, että se perception, että se näyttäisi, että se on arvokasta. Ja mä annan nyt semmoisen esimerkin, että jos ei se näytä, että se on arvokasta,
niin se feedback loopia ei synny koskaan, koska kukaan ei viitti käyttää. Ja tässä on siis niin kuin ihan toisen tyyppinen esimerkki. Paikkatieto on sellaista, että se on inhottavan tarkka heti huomata, jos se menee pieleen. Ja tämän takia Apple Maps meni ihan poskelleen, koska ne ajatteli, että riittää, kun se on suurin piirtein vähän tohon suuntaan. Kyllä se sitten, kun käyttäjät käyttää sitä, niin sitten se paranee, kun se niin kuin menee. Mutta niinhän ei käynyt. Siis että se ei, niin kuin, onhan se parantunut, mutta se ei koskaan se sykli syntynyt samalla lailla. Mutta sitten on olemassa niin kuin asioita, jossa mä oon aina käyttänyt, ehkä tämä nyt vähän unfair, mutta käyttänyt hakukoneen tuloksen esimerkkinä, että mistä kuka tietää, että saa 10 parasta hakutulosta, kun mä kysyn tuosta Googlella, mutta jos se niin kuin näyttää musta, että siitä on mulle hyötyä, niin mä suostun niin kuin käyttämään sitä. Eli jollain lailla se mallin rakentaminen pitäisi olla sitten sellainen, että se, niin kuin mä sanottu, se on oikeasti pitäisi olla tosi tarkasti sanoa, että se tuntuu, että se antaa mulle hyötyä. Silloin se luuppi syntyy. Muuten sitä luuppia ei synny. Tämä oli seuraava kysymys. Erittäin mielenkiintoinen, mutta tässä nousee sellainen kysymys, jos lähdetään lähimenneisyyttä tai geopoliittista tilannetta maailmalla, niin kilpailevia valtablokkeja kun on, niin turvallisuus, eli tavallaan tämän datan käyttöönoton turvallisuus ja toisaalta sen tekoälyn käyttäjän, että se, jos se ohjaa jotakin teollisuusprosessia tai energiatuotantoprosessia, ydinvoimalaa, niin miten se älykkyys voitaisiin ohjata varmistamaan tämän järjestelmän turvallisuutta. Että voisi kuvitella, että se on tänä päivänä yksi keskeinen haaste. Onko näin? No mä voin aloittaa ja sitten sulla on varmaan ihan konkreettinen. Mä sanoisin niin kuin, ensinnäkin se on tietysti totta. Ja nyt tietysti mä sanoisin, että tässäkin mielessä tämä, vaikka tuntuu nyt vähän tylsältä, kun tätä Teslaa ja autonomista ajamista esimerkiksi tässä puhutaan, mutta se on aika hyvä esimerkki. Se on paljon vakavampi juttu kuin se, että nyt vähän Twitterissä meni nyt vähän eri tavalla. Okei, voi syntyä erilaisia poliittisia haasteita, kun joku sanoo, mutta autolla kun ajaa jonkun päältä, niin se on niin kuin pikkusen turvallisuuskysymys. Niin tietysti nyt sitten semmoinen akateeminen vastaus ensinnäkin on se, että puhutaan semmoista niin kuin kustannusfunktioista ja puhutaan siitä, että kun opitaan se malli, kun ennustetaan, niin se ei ole symmetristä se, että millaisia virheitä tehdään. Se on vähän niin kuin lääketieteessä se, että jos missataan joku tauti, niin se on yksi kysymys, mutta jos annetaan väärää lääkettä, joka tappaa potilaan, niin se on niin kuin aika paljon toisenlainen kysymys. Eli tulee semmoinen, niin kuin, kun päätösteoriassa puhutaan utiliteeteista ja muista, että kun ennustetaan jotain, niin sitten niillä on kustannus niillä päätöksillä. Nämmöisissä turvallisuuskriittisissä sovelluksissa useimmiten ensinnäkin on tämmöinen epäsymmetrinen niin kuin kustannusfunktio. Mutta se ei oikeastaan vielä se vastaus tuohon semmoisiin vähän toisen näköisiin järjestelmiin, mutta nyt mulla on toisen näköinen esimerkki NASAlta, tai niin kuin on muuta, jossa joskus tein töitä, niin useimmiten näitä sitten rakennetaan, niin kuin kaikki tietää, että kun ammutaan tuonne ylös jotain tavaraa, niin sitä ei oikein viitti niin kuin rakentaa mikään yhden järjestelmän varaan, kun se on vähän huono juttu, kun sieltä tulee yksi virhe ja se on aika kallis juttu, kun se on ammuttu sinne ja sitten varsinkin se on vähän noloa vielä, kun se menee pieleen. Niin usein järjestet on tämmöisiä niin kuin, vähän niin kuin äänestäviä järjestelmiä, sanotaan, niin kuin, että sitten niin kuin katsotaan vähän eri kanteelta ja voidaan lisätä sitä luotettavuutta sillä, että meillä on niin kuin näitä tavallaan toisistaan riippumattomia järjestelmiä, jotka esimerkiksi tekee tätä. Että tätä voidaan ottaa huomioon, mutta se on paljon monimutkaisempaa kuin ihan tämmöinen peruskäyttäjän mallintaminen. Sitten mä en nyt mene ollenkaan yksityisyyskysymyksiin, jotka on niin kuin yksi osa tätä kysymystä, jotka on se, että mitä tapahtuu, kun kaikki antaa tiedot ja sitten mennään. Mutta sulla voi olla ehkä onko sulla joku käytännön esimerkki jostain turvajärjestelmästä tai muusta tämmöisestä sitten? No ehkä niitäkin, mutta jos mä yritän niin kuin laajemmin tavallaan vastata tuohon kysymykseen, niin kyllä sitä voi niin kuin hyvin monesta perspektiivistä katsoa. Et varmaan niin kuin, no, tässä oli nyt esimerkiksi tähän autonomisuuteen ja itseohjautuviin ajoneuvoihin. Itse uskon, että tämä Elonin, joka oli, muistutan vielä, että oli filosofian joukossa tässä mun kalvolla, niin tulee olemaan yksi hänen full self-driving lupaus tulee olemaan yksi suurimmista virheistä. Se on hyvinkin vaikea sovelluskohde ja me ollaan hyvinkin kaukana siitä, että me pystytään sitä ratkoa. Mutta se, että me nähtäisiin nyt niin kuin tässä kontekstissa, kun kysymys liittyi tähän niin kuin, tavallaan siihen, että
ehkä tekoälyn näkökulmasta mä en nyt sinänsä näe, että tätä pystyy isolaatiossa kommentoimaan. Tämä ei ole tekoälykysymys, vaan se liittyy hyvinkin moneen muuhun asiaan. Niin kuin usein tavallaan asiat on, kun tekoälystä puhutaan. Eli on älykkäät algoritmit, kyllä, ja ne istuu siellä jossain niin kuin osana sitä laajempaa, on se sitten mobiilisovellus tai fyysinen laite, jossa on älykkyyttä tai joku muu. Ja ne älykkäät algoritmit ei välttämättä ole se niin kuin ajuri tässä, että se, joilla on älykkäin algoritmi, on se, joka ratkaisee sen, että kuka tavallaan pääsee siihen tavallaan suurimpaan dominanttiin positioon siinä markkinassa. Ja en ehkä näe, että se tekoäly on se, joka niin kuin tulee ratkaisemaan pelkästään niin kuin sen asian. Sittenhän tietenkin on ne riskit, mitkä liittyy siihen, että mitä dataa kerätään kenestäkin ja missä määrin tavallaan Euroopassa tai muualla pystytään kerätään sitä dataa ja mikä positio sitten on markkinassa ja miten se liittyy siihen ehkä liiketoiminnan kehitykseen, mutta sitten myöskin muihin niin kuin turvallisuuskysymyksiin. Joo, Petterin kommentti, sikäli mä lisään siihen yhden virkkeen, että se oikeastaan se, kun mä tässä ehdin miettiä vähän, ennen kuin vaan vastasin tuossa äsken, niin tämä kysymyshän on itse asiassa oikeasti, niin kuin mulla oli siellä kalvolla siitä, että älkää sotkeko tekoälysovelluksia ja tämmöisiä niin kuin automaatiosovelluksia. On kaksi eri asiaa. Automaatiosovelluksia voidaan tehdä. On robotiikkatutkijoita, jotka sanoo, että tekoälyllä mitään tekemistä robotiikan kanssa. Että robotiikka on kontrolliteoriaa ja kaikkea muuta. Niin automaatiossa tulee nämä turvakysymykset aina vastaan. Sitten meillä on samanlaisia turvakysymyksiä yleensä automaatiossa. Jos me tehdään ydinvoimalan automaatio tai joku muu vastaava, niin sitten se tekoäly tuo semmoisen oman kulmansa siihen, kun se ohjelmointi on niin kuin vähän erilaista ja siinä on vähän semmoista niin kuin epäsuorempaa näkemystä, mutta ei se mun mielestä sitä kokonaistilannetta, niin kuin Peter sanoi, muuta mihinkään. No täällä Presemossa vähän turvallisuuteen liittyvä, että miten tietosuoja huomioidaan tai tulisi huomioida AI:n kanssa toimiessa? Niin. Kysyjä varmaan tietää tähän ihan oikeasti samanlaisen vastauksen kuin mä annan. Anteeksi, mä en halua olla sarkastinen, mutta kun se on niin kuin hassua niin kuin ajatella, että me voidaan anonymisoida tietoa ja on olemassa sovelluksia, joissa ei tarvitse tietää ja identifioida niitä datan lähteitä. Ja silloin tätä tietosuojakysymystä ei oikeastaan ole. Esimerkiksi liikenteen mallintaminen on semmoinen, että ei tarvitse niin kuin hirveästi välittää, että kuka ajaa autoa tiellä, kun joku ajaa autoa tiellä. Ja sillä voidaan tehdä liikennemalleja, ei ole tietosuojaongelmaa, jos ei nyt ole niin harva asuinen kaupunki, että siellä on vain ne 5 kaveria, jotka asuu siellä ja ne ajaa sitä raittia lauantai-iltana. Mutta siinä tilanteessa, missä se mallintaminen liittyy yksilöön, kuten esimerkiksi suosituksiin tai jonkin muihin, niin se on ihan fundamentaali kysymys, joka on niin kuin mä sanon sitä return of investment ja jotain muuta myös, se on käyttäjän kysymys. Eihän meidän kenenkään ole pakko antaa sitä tietoa kenellekään, mutta sitten käytännössä me ollaan kaikki niin laiskoja, että me mielellään annetaan sen järjestelmän kuitenkin täyttää nämä kaikki tiedot, koska sitten me ei kuitenkaan jakseta, eli se on niin kuin henkilökohtainen valinta. Mä oon vaan niin kuin vähän väsynyt tähän kysymykseen sillä lailla, että ihmiset, jotka niin kuin usein vastustaa hirvittävästi tätä, on kaikista suurimpia niiden järjestelmien käyttäjiä, siis vaativat kaikista suurimpia sellaisia järjestelmiä, jotka niin kuin älykkyydeltään, niin pikkusen pitää saada katsoa ja miettiä sitä asiaa, mitä tekee. Joo. Mä palaisin oikeastaan tuohon aikaisempaan, mutta toistatko vielä kysymyksen? Joo, eli miten tietosuoja huomioidaan tai tulisi huomioida AI:n kanssa toimiessa? Joo. Ja mun mielestä taas me palataan siihen, että ei sitä mitenkään erityisen erilaisella tavalla pitäisi AI:n osalta huomioida. Siis kyllä toki sitten AI:n osalta löytyy kaikenlaisia niin kuin haasteita, joiden osalta voidaan tehdä hyökkäyksiä ja vaikuttaa siihen malliin. Mutta viime kädessä, jos me eletään laitteiden internetissä, jossa meidän laitteet taskuissa tai muualla on yhdistetty, niin silloin me puhutaan ihan tavallisista tavallaan niin kuin laitteiden turvallisuuteen ja niissä olevan softan turvallisuuteen. Ja tämä sama ongelma olisi, vaikka meillä ei olisi yhtään tekoälyä siellä.
Ja sitten toki kun meillä on tekoäly siellä, niin siihen voi hyökätä vähän eri tavoin. Mutta se on mun mielestä sit toissijainen asia. Onko kysymyksiä? Kiitos. Mua vaan kiinnostaa, että kuinka paljon pörssimaailmassa, kun puhutaan, että algoritmit heiluttaa pörssejä, että kuinka paljon sellaista on jo käytössä, että milloin pitää ostaa ja milloin sortata? Nyt meidän pitää varmaan palata siihen tekoälyn määritelmään, että siitä on paljon aikaa, kun sitä ei ole ollut käytössä. Ja taas sitten, että hyväksytäänkö tilastolliset mallit vai pitääkö olla syväoppimista tai milloin me puhutaan siitä, että meillä on tekoälyä käytössä. Joskus historiassa itsekin siellä olleena, niin siinä maailmassa niin kyllähän se realiteetti on ollut, että tavallaan niin kuin erityyppiset kvanttimallit on hyvin pitkään jo käyttäneet historiallista dataa siihen, että johdetaan siitä malleja, jotka sitten ohjaa sitä sijoituskäyttäytymistä. Mutta toki sen suhdeosana, ja tähän varmaan moni muukin täällä, muun muassa Timo osaa ottaa kantaa, mutta suhdeosana sitä tavallaan niin kuin tavallaan käyttäytymistä niin on noussut. Ja kyllä se silloin heiluttaa enemmän. Kyllähän algoritmin tradingia, niin kuin Peter sanoi, on ollut tosi paljon kauan ja mulla ei ole sellaista suoraa kokemusta sitä muuta kuin tämmöinen kiinnostuskokemus. Mutta se keskeinen kysymys on tosiaan siitä, että on muistettava, että tekoälyn taustalla, niin nyt täytyy pikkusen mennä tämmöiseksi tutkijaksi, niin tekoälyn taustalla on joukko matematiikkaa. Erilaisia matemaattisia malleja, niin kuin Peter sanoi, tilastollisia malleja. Siellä voi olla sitten erilaisista näkökannoista olevia tilastollisia malleja. Ei tarvitse olla edes tilastomalleja, voi olla kaoottisia fysikaalisia malleja ja voi olla fraktaalimalleja. Mä muistan hyviä tämmöisiä algoritmisia mutta jos ne lasketaan, että niiden käyttö on jo samaa kuin machine learning, niin silloin voi sanoa, että niitä on ollut tosi pitkään. Se on varmaan ihan ensimmäisiä alueita, jossa sitten niin ihan yritettiin, koska payoffit on isoja, eli pienelläkin marginaalilla saa ison tuloksen aikaan verrattuna johonkin muuhun investointiin. Mutta sitten jos mennään siihen kysymään, niin kuin sanoit juuri, että no käyttääkö joku, mä oon ihan varma, että joku yrittää, mutta siis käyttääkö joku deep learningia, eli tämmöisiä viimeaikaisia pitkässä perspektiivissä olevia tekoälymalleja sitten erilaisiin sijoituspäätösten tekemisiin, niin se on sitten vähän toinen kysymys, mutta se on niin kuin vähän veteen piirretty viiva. Seuraava kysymys. Joo. Kehittyvissä maissa puhutaan vielä ylipäätänsä pääsystä verkkoon ja kyvystä olla osallisena digitaalisessa maailmassa. Niin kuinka te näette AI:n vaikuttavan maiden kilpailukykyyn ja luoko se päinvastoin mahdollisuuksia tai kiihdyttääkö se eriarvoistumista? No mä voisin aloittaa tämän vastauksen ja toiset saa sitten jatkaa tällaisella niin kuin yleisellä teknologisella trendillä, eli tyypillisesti kehittyvissä maissa se, mitä nähdään, kun ruvetaan ottaa tietojärjestelmiä käyttöön, että ne pystyy hyppäämään 1 tai 2 askeleen tietojärjestelmien niin kuin kehityksessä yli ja menemään heti johonkin vähän uudempiin ratkaisuihin, kun siellä ei ole sellaista olemassa olevaa vanhaa infraa, joka hidastaisi sitä kokonaiskehitystä. Ja mä voisin veikata, että AI:n suhteen päästään ehkä samanlaiseen niin kuin kehitykseen, mutta sitten tietysti täytyy muistaa se osaaminen ja kyvykkyys ja tavallaan sellainen, että löytyykö kapasiteettia siihen ja mitä kautta se sitten tuleeko se esimerkiksi kansainvälisiltä organisaatioilta vai onko se siellä maassa ja mitä kautta se syntyy? Joo. Mun mielestä erittäin kiinnostava kysymys ja varmaan tuohonkin on monta perspektiiviä. Mun mielestä Henrillä oli hieno kommentti siitä ja on siitä samaa mieltä, että merkittävin asia, joka on muuttunut viime sanotaan 10-15 vuoden aikana, on työkalut tekoälyn soveltamiseen ja sen demokratisointi. Et sen sijaan, että kun 2000-luvun alkupuolella niin sitä tehtiin yliopistoissa ja tarvittiin tutkia siihen, että saatiin jonkinlainen MATLAB-koodi pystyyn tai joku muu, niin tänä päivänä meillä on nyt sitten työkaluja, jolloin joka ikinen softakehittäjä pystyy ottaa käyttöön tai kehittämään tekoälyä.
Ja kun puhutaan siitä, että laskenta tai syvä oppiminen on muuttunut ja muuttaa kaikkea, niin mun mielestä se ei ole näin. Että tavallaan syvä oppiminenkin kehittyy pikkuhiljaa ja tavallaan muutos on suhteellisen niin kuin lineaarista ollut sen osalta. Mutta se, että nyt meillä on miljoonia ja miljoonia ihmisiä, jotka kehittää näitä työkaluja, jotka sitten taas demokratisoi. Ja se tulee vielä kiihtymään tässä, kun tavallaan niin kuin se on ottanut vauhtia. Ja tämä antaa mun mielestä mahdollisuuden kontribuoida, missä ikinä sitten oletkaan, kunhan on ne tarvittavat työkalut, että pystyy sitä tekemään. Eli jonkinlainen kynnys siinä on, mutta sen jälkeen se demokratisoi sitä. Ja ehkä sitten viimeisenä tavallaan, niin kuin, että no kenelle nämä jos pystyy istumaan missä tahansa, kunhan on tämän kynnyksen ylittänyt ja saanut nämä laitteet ja verkon käyttöön, niin kenelle luot arvoa silloin? Niin ehkä se valitettava asia on kuitenkin, että se arvonluonti keskittyy sitten kuitenkin muualle. Jos mä saan sanoa tähän semmoisen kommentin ensin, että mä en usko, että tässä käy niin kuin kävi kännyköiden kanssa. Että se on yhtä nopea, että siis voidaan levittää tonne noin. Ja siihen on monia argumentteja siihen liittyen, mutta mä oon halunnut provokatiivisesti sanoa, että kvanttilaskenta, seuraavan sukupolven siis niin kuin, tai uusien sukupolvien verkottuminen, tietoliikenne, tekoäly tässä mielessä ja sitten piiriteknologia on niitä teknologioita, joilla kolonialisoidaan maailma. Ja sen takia Kiinan ja länsimaiden bipolarisaatio, että mä asun Yhdysvalloissa, asunut vuosikausia, tämä bipolarisaatio on ollut selvää tosi pitkään aikaan. Ja se, mikä tätä tasapainottaa, viimeinen kommentti, joka taas viittaa on tähän, se saattaa tasapainottaa hieman, että samalla lailla kuin Kiinassa tietyt asiat, esimerkiksi tekoälyssä meni hetken aikaa nopeammin eteenpäin kuin missään muualla, on se, että ei ole tämmöisiä joitain rajoitteita jossain tietyissä arvoyhteiskunnissa, on kuten esimerkiksi yksityisyyden. Eli dataa voi kerätä ja dataa voi mennä, niin jos nyt ajattelee jotain sellaista yhteiskuntaa, joka antaa sitten mahdollisuuden siihen hyvin helppoon aksessiin siihen dataan, kun mä sanoin, kun se data on niin kuin se pullonkaula, kun ne työkalut kuitenkin on olemassa, niin sillä voidaan tasoittaa ehkä tätä. Mutta kyllä mä sanoin, että kyllä se polarisoi ihan hirveästi, koska se teknologia on semmoista korkeata teknologiaa, joka niin kuin, mutta we will see. Kiitoksia panelisteille. Dekaani Timolla on vielä viimeinen sana tässä. No niin, kiitoksia. Aika menee äkkiä, kun kuunnellaan mielenkiintoisia esityksiä. Kiitos Peter, Henri, Niina ja Matti. Vaikka jouduttekin nyt menemään tällä tasolla, että minäkin ymmärrän, niin tämä oli kyllä tosi kiehtova ohjelma ja herätti ehkä yhtä paljon kysymyksiä kuin mitä tuli vastauksia. Annetaan meidän panelisteille lämpimät aplodit. Ja sitten paikallaolijat saan kutsua tuonne lasilliselle ja jatkokeskusteluille, eli tervetuloa.